Kymin lentokentän ja Kotkan moottoriurheilupuiston maastoissa juostaan seuraavan vuorokauden aikana järjestyksessään 77. Jukolan viesti ja 48. Venlojen viesti. Vielä kerran sateesta huolimatta lämpimästi tervetuloa suunnistuksen keskikesän juhlaan. Ja 100 lappusia tällä kertaa täällä ei ole voittajille jaossa, mutta sen sijaan metsien sankareille on luvassa taatusti mainetta ja kunniaa ja paljon arvostusta. Tiukka urakka jälleen tuhansilla suunnistajilla edessään. Mutta lentävä reporterimme Jussi Jäkälä, otsiemänt minne vai jonne? No miehän, olen Inka täällä lähellä tämmöistä höyrylaivan pilliä. Se kun pirahtaa, törähtää vislaa tuossa hetken päästä, niin sitten 1500 venlaa säntää tuonne Jukolan metsiin. Ja kuten näkyy, keli suosii, porukkaa on iloisia ilmeitä. Täällä ollaan siis Kotkan moottoriurheilustadionilla, kuten ehkä jo saattoi vähän alkuun käydä ilmikin. Ja toimii erittäin hyvin, kompakti alue on saatu tästä Jukolan kylään. Ja sitten täältä löytyy paljon mainostettu etukäteen tämmönen uimapaikka. Saa nähdä minkälainen tunku sinne tulee olemaan. On väkeä, on porukkaa ja sitten tuolla ensikertalaiset venlat äsken nostivat käden pystyyn. Heitä oli siellä hieno määrä. Oikein mukavaa ja uskon, että sää tästä sen kun paranee ja hyvää Jukolaa on luvassa ihan varmasti. Asiantuntijana monelle teistä taatusti tuttu Antti Harju täällä studiossa. Antti, siekin olet ehtinyt käydä tutustumassa lähimaastoihin, kolutanne tässä muutamassa päivässä läpi. Niin minkälainen haaste tällä kertaa suunnistajilla on edessään? Kyllä varmasti ainakin erilainen kuin viime vuonna Mikkelin Jukolassa, jossa oli erittäin raskas maasto, kovat korkeuserot. Nyt täällä Kotkassa juostaan aika matalapiirteisessä maastossa ja noususummat ei ole kovin suuret, joten uskon, että vauhtiakin tullaan kyllä pitämään. No niin, tämä kuulostaa mielenkiintoiselta. Lähtöpilli todellakin viheltää jo vajaan vartin kuluttua Venloille, joten nyt on hyvä hetki nostaa esiin vähän niitä tärppejä. Ja lähestytäänpä ennakkosuosikkeja viime vuoden kunniataulukon ja reilun kuukauden takaisen Tiijumiilan kunniataulukon kautta. IFK Göteborg molemmissa siellä ykkösenä, mutta tällä kertaa riveistä poissa Simona Abersold. Antti, mitä tästä pitäisi ajatella? No kyllähän sillä on tietysti vaikutusta joukkueeseen kuin joukkueeseen, jos paras viestiviejä ei ole mukana, mutta heillä on kyllä todella laaja taso IFK Göteborgilla ja uskon, että ovat tänään kyllä ehkä hienoinen ennakkosuosikki edelleen, vaikka Simona onkin pois. Siellä ankkurina muun muassa Sanna Fast, joka lukeutuu tämän hetken kaikkein vauhdikkaimpiin naissuunnistajia. Niin, Sannahan kävi ilmeisesti testaamassa Tiijumiilassa vähän jo miesten kanssa sitä vauhtia, oliko näin? Oli näin ja pysyi kyllä siellä Tiijumiilan avausosuudella ihan hyvin siinä kärkiporukassa mukana vaihtaen 5 minuuttia Kasper Fosserin jälkeen, mutta kuitenkin erittäin hyvillä sijoilla. No niin, vauhdikasta menoa taatusti. Toinen iso poisjäänti on tietysti myös Tuve Alexandersson. Mitä siitä tuumit? No, Tuve on keskittynyt tässä viime aikoina enemmän polkujuoksuun ja suunnistus on jäänyt selkeästi sivuun. En nyt mitenkään hirveän yllättynyt ollut, että hän ei tässä Stura Tuunan joukkueessa tänään ole. Joukkue on ihan ok edelleen, mutta Tuuvella on kyllä ollut iso merkitys heidän menestyksensä tässä viime vuosina. Sanoit, että IFK Göteborg on se ehkä kuitenkin se ennakkosuosikki, mutta kuka se toinen ennakkosuosikki olisi, jos pitäisi joku nostaa? No kyllä mä nostaisin sitten Suomesta, Kalevan Rasti. Joensuulaisjoukkue on tänä vuonna keväällä juossut ihan mainiosti täällä kotimaassa ja Tiumilassakin yhtä osuutta lukuun ottamatta oli ihan siinä kärjen vauhdissa, niin kyllä mä uskon, että Kalevan Rastilla on tänään hyvät mahdollisuudet. No niin, eiköhän siis katsellakin vähän nyt sitten jo suomalaisjoukkueitakin. Nimittäin 2010 Tampereen Pyrintö on voittanut ja se on se edellinen suomalaisvoitto, joten sen jälkeen on ollut vähän hiljaisempaa. Viime vuonna tosiaan 4. oli Pyrintö ja Kalevan Rasti 5. ja sitten Tiijumiilassa kuitenkin Suunta Jyväskylä yllätti. Oli tuon kilpailun 3. ja tämä yllätti kenties ehkä koko joukkuetta. No herkullinen lähtökohta, mutta me aiotaan tehdä kumminkin semmoisia perussuorituksia, tähdätään varmaan top 10. Että ei sen niin kovemmalle ole laitettu tavoitteita, mutta on herkullinen lähtökohta. Miksi te ette ole laittanut korkeammalle tavoitteita? Halutaan lähteä tälleen ehkä varman päältä nyt suorittaa tätä Venlojen viestiä. Sitten katsotaan, jos tulee parempaa. Se oli se meidän taktiikka Tiijumiilaankin ja toimi. Hyvä taktiikka. Yllättikö se Tiijumiilan kolmossija teidät?
kyllä se yllätti, että se oli meidän kaikkien mielestä vähän niin kuin parempi kuin mitä me osattiin odottaa, mutta oltiin tosi tyytyväisiä siihen. Minkälaista Venlojen viestiä te odotatte täällä Kotkan ympäristössä? Odotetaan nopeata Venlojen viestiä ja sitten, jossa on niitä vaikeampiakin rasteja kyllä tarjolla, mutta nopea temposta. Ja kuinka paljon te olette sellaiseen juuri valmistautuneet joukkueena? Ollaan valmistauduttu, ollaan oltu täällä leirillä viime syksynä ja nyt ollaan leirilty täällä Kotkan maastossa, niin ollaan kyllä valmiita. Tasan kello 22 siepataan kartat ja Jukolan veljekset juoksevat kuin jänikset ja villit oinaa. Otsalamput sen kun loistavat. Kyllä, täällä on aivan pimeää. Suunta Jyväskylä siis hienosti Tiiumiilassa 3. Mutta ehkä tuosta Tiiumiilan menestyksestä ei ihan voi niitä on yhtä hyvä sitten täällä Venloissa vetää sellaisia niin kuin on-merkkejä siihen väliin. Vai mitä tuumit? Kuinka hyvä verrokki nyt reilu kuukausi sitten käyty Tiiumiila on? No totta kai Tiiumilassa juostaan myös yöosuuksia ja niillä on oma vaikutuksensa siihen. Siellä on enemmän osuuksia, Venlojen viestissä on 4. Joukkueet pystyy tiivistämään tänne Venloihin sen kaikkein parhaimmat juoksijansa joukkueeseen ja siitä syystä odotankin, että tämän vuoden Venlojen viestistä tulee melko tiukka kilpailu, vain 33,4 kilometriä yhteen suunnistettavaa, niin siinä saattaa olla aika iso merkitys sillä, että kuinka vahva ankkuri joukkueella on. Ja tämä sade, mikä nyt juuri saapui tätä meitä tänne kastelemaan, niin tämä ei vielä ole varmaan semmoinen, mikä hirveästi vaikuttaa tänään itse kilpailuun. Ei vielä tässä vaiheessa, mutta jos koko päivän sataa, niin totta kai loppuvaiheessa ja edelleen sitten aikanaan Jukolan viestissä, niin voi olla, että maastossa alkaa olemaan melko liukasta. No nostit jo tuossa äsken Kalevan rastin ehkä kenties suurimmaksi niin kuin suomalaissuosikiksi. Miksi? Heillä on maajoukkueen naisia tai maajoukkueen tason naisia käytännössä joukkueellinen ja taisi jäädä pari ylikin, että sitä taso on hyvin laaja Kalevan rastilla ja niin kuin sanoin, niin ovat juosseet mainion kevään täällä kotimaisessa viestiliigassa ja löytyy kyllä kokemusta ja kokemusta erityisesti näistä kovista paikoista Venlojen viestissä, niin ehkä nyt voisi olla sitten heidän aika menestyä. No miten sitten Pyrintö ja Suunta? Erittäin hyviä haastajia myös Kalevan rastille. Pyrinnölläkin on kyllä joukkueessa kokemusta ja kokemusta myös voittamisesta. Heillä on Venla Harju siellä ankkurina, joka monesti on ollut myös Suomen maajoukkueessa ankkurina, niin se tekee ehkä heidän joukkueesta sitten kyllä kovimman haastajan Kalevan rastille. Suunta Jyväskylä vähän niin kuin haastattelussakin nähtiin, niin ei halua asettaa itselleen mitään kovia paineita, mutta kyllä tässä nyt kaikilla on tiedossa se, että sieltä Tiiumilasta tuli menestystä ja on varmasti kyllä siinä sitten kärkkymässä heti näiden kovempien suosikkien takana. Niin, ja kai se semmoinen, että vähän niin kuin hyvä fiilis ja menestys, niin se ruokkii menestystä myös tässä lajissa. No ilman muuta ja puristamalla tuskin sitä tulosta tulee, että ihan hyvä, että he lähtee vaan tekemään sitä oman tasosta suoritusta ja se voi kantaa kyllä pitkälle. Kiitos Antti näistä arvioista. Topias Peltonen toimittajamme, joka myöhemmin tänään aikoo muuta käydä huitasemassa tuossa ohimennen työvuoron aikana myös tuonne Jukolan viestin avausosuuden, on Ylen nettisivuille kirjoittanut monta hyvää ennakkoartikkelia ja kaikenlaista mielenkiintoista tästä tapahtumasta kannattaa käydä lueskelemassa. Ja Yle Areenassa on myös chatti, ensimmäistä kertaa Jukola-chatti. Sinne voitte lähettää kysymyksiä meidän asiantuntijoillemme. Te voitte myöskin kertoa vähän niitä omia Jukola-muistoja ja osallistua tällä tavalla tähänkin lähetykseen. Tosi kiva, että olette kaikki mukana, koska nyt tarvitaan sitä voimaa. Meillä on aika tiukka valvominen tässä. Ensin tämä ja sitten 22.45 starttaa Jukolan yö. Tästä me pikkuhiljaa siirrämme suvuoro selostajille. Sieltä löytyy paljon kokemusta. Junnu Vainio, kotkalainen sanottaja suuruus, on sanonut, että siellä missä käki kehtaa vielä kukkua, siellä sammalvuoteella on hyvä nukkua. Kahila ei laula eikä höyry selosta. Mä nautin hiljaiselosta. No sitä ei Kotkan metsissä ehkä tänään ole tarjolla, mutta selostajat, ottakaapa tästä koppia. Kiitoksia Inka. 48. Venlojen viesti on valmiina alkamaan muutaman minuutin kuluttua ja
täällä selostamossa myöskin. Ollaan valmiita. Sade todellakin kastelee kilpailukeskusta tällä hetkellä varsin ravakasti, mutta se tuskin näitä kärkisuunnistajia häiritsee. Ja tuossa eturivissä viime vuoden tuloslistan perusteella kaikki parhaat. Numerolla 10 siinä nähtiin NTNUI. Heidän vierestään numerolla 9 ruotsalaisseura IFK Lidingö. Ja siinä myöskin nähdään hieman tuota statistiikkaa. Tälläkin joukkueella ja seuralla on menestyshistoriaa takavuosilta. Sitten yksi mielenkiintoinen nimi, Westerviks UK, ruotsalaisjoukkue, joka on käynyt myöskin Suomessa harjoittelemassa kotimaisissa viestiliigoissa vuosi sitten Esi-Jukolassa, kiilasi jopa 3 kärkeen ja Tiumilassa keväällä kakkossijalle. Nydalens SK, norjalaisjoukkue, joka vahvistui täksi kaudeksi ja heillä erittäin kokenut aloittaja Anne-Margret Hausken Nordberg. Lisää norjalaisia, Halden SK, jolla myöskin menestyshistoria, se on mittava. Tällä hetkellä joukkue ei ehkä lukeudu aivan niihin ennakkosuosikkeihin tämän vuoden kilpailussa, toisin kuin Kalevan Rasti. Kuten Antti Harju kertoi, suurin suomalaissuosikki ja siinä Siiri Silvennoinen melko vakavalla ilmeellä keskittyy vielä suoritukseen. Vieressään Tampereen Pyrinnön Vella Taulavuori, joka siinä iloisesti heiluttelee ja hymyilee. Kyllähän tuo jännitys varmasti on käsi kosketeltavissa. Se ei ole helppo tilanne, kun takana on yli 1500 naista lähdössä. IFK Göteborgin vahvaa panosta viime vuodelta. Kakkosjoukkue sijoittui 3. ja siitä oikeutuksena tänään lähtö numero 3. Numerolla 2 UK Linné, Annick Meister tämän vuoden Vellojen viestin aloittajana heillä. Ja sitten vielä viimeisenä numerolla 1, kuitenkin ehkä se suurin ennakkosuosikki tämän päivän kilpailussa. IFK Göteborgin ykkösjoukkue. Heillä aloittajana Erika Kjellvik Löven. Hän aloitti myöskin keväällä Tiumilla viesti. Tuli kärjessä avauksesta ja kyllähän tuo sarja näyttää aika julmaa kertomaa siitä, millä tasolla göteborgilaisjoukkueen kokonaisuus tällä hetkellä menee. Suunta Jyväskylä ei viime vuonna onnistunut ja sen takia lähtö numero 24, mutta Anina Taipale on tämän alkukauden aikana osoittanut hyvää kuntoa myös aloitusosuuksilla. Ja tuo Tiumilan kolmossia toi varmasti uskoa tälle joukkueelle myöskin tähän Kotka-Jukolan Vellojen viestiin. Kaiken kaikkiaan 1545 joukkuetta on ilmoittautunut 16 eri maasta ja se tarkoittaa sitä, että tässä se... Tervetuloa takaisin hyvät katsojat tänne Kymin lentokentän ja Kotkan maastoihin. Venlojen viesti, se on jo startannut. Aivan erikoinen juttu, nimittäin kertaakaan aikaisemmin ei ole sellaista tapahtunut. Tänään on ollut aivan massiivinen sähkökatko täällä koko kilpailukeskuksessa. No sehän tarkoittaa sitä, että kaikki kamerat, kenttäkulutukset, kaikki mahdolliset sähkövempaimet ovat olleet alhaalla. Kovasti on tehty töitä ja nyt, luoja kiitos, saatiin vihdoin kaikki toimimaan. Toivottavasti ongelmat olivat nyt sitten tässä, mutta tosiaan radioaaloilla, Radio Suomen puolella on koko ajan lähetys Venlojen viestistä jo ollut menossa. Meillä on täällä studiossa vieraana ratamestari Janne Niskanen ja Janne, tässä vaiheessa kysyin sinulta heti, että Venlot lähtivät matkaan juuri ennen tuota sähkökatkosta. Saadaanko Venloille nyt taatusti sitten oikeat ajat? Kyllä sieltä aikasaan. Tulospalvelu ehkä saa sanoa vielä tarkemmin, mutta lähtöaikahan määritetty etukäteen, että se on silloin 13.30 ja kuva saadaan leimasimista tai leimoista ajat ja maalileimasimet, niin kyllä siitä sitten aika saadaan kaikille arvottua. Sinun kanssa keskustellaan näistä radoista sitten hieman myöhemmin, nimittäin nyt totta kai halutaan jo päästä sinne maastoon tietämään, että missä tunnelmissa siellä mennään. Kenttäkuulutusten perusteella ainakin siellä on leimoja jo saatu otettua ja tilanne on jännittävä, joten siirretään tässä vaiheessa puheenvuorot selostajille. Näin ollaan jälleen takaisin Vellojen viestin tunnelmissa ja päästään tuohon ensimmäiselle väliaikarastille 2,5 kilometriin. Ja todellakin aika pimennossa oltiin, erikoinen tilanne, mutta sitä on ulkoilmaurheilu. Mutta tässä saadaan nyt kuvaa tuolta rastilta, jossa kärki on käynyt täsmälleen Janne Niskasen laatimassa aikataulussa. Ja kerrataan tässä kohtaa, missä ollaan menossa. Eli tuohon ensimmäisen väliaikarastille, jota nyt juuri seuraamme. Kärjessä saapui Göteborg Majorna.
Eleonora Alinder vajaan 20 sekunnin johtoasemassa ennen Bekkelaget Saskoon Mattea Klörsen ja Nyda Alens siinä välittömässä tuntumassa. Sitten Jämsän Retkiveikot ja Inka Nurminen sekä Tampereen Pyritön Vella Taulavuori. MS Parma, Kalevan Rasti, suomalaisnelikko vain 45 sekuntia kärjen takana. Numerolla 1 matkaan lähtenyt IFK Göteborg ja Erika Selvik Löven 1.06 kärjen takana sijalla 23. Jos poimitaan vähän tuolta näitä pienempiä numeroita, niin myöskin Paimio Rasti leimasi siellä 32, 1.18 oli Anni Alforsin aikaero kärkeen. Mitään kovin merkittävää Antti Harju tässä alussa ei ole näyttänyt vielä tapahtuman, kun nyt juuri 300 joukkue käy siinä rastilla. Joo, kyllä siinä etukäteen kaikki ennakkosuosikkijoukkueet on ihan hyvässä tuntumassa kärkeen ja näyttää siltä, että toistaiseksi ratamestarin laskelmat on osunut kyllä aika hyvin kohdalle. Se oli 15 minuuttia, mitä arvioitiin tähän ensimmäisen väliaikaan ja kärki leimasi siellä ajassa 14.47. Ja siinä nähdään vähän tuosta alusta, että aivan kaikilla ei ole lähtenyt kilpailu sujumaan suunnitelmien mukaisesti. IFK Lidingö ajautuu tuossa loivassa rinteessä ohi oman rastin ja tuolta on aika vaikea ottaa kiinni. Siinä on tuollainen pieni kumpare rinteessä, josta ilmeisesti viesti vie ja sitten ottaa eli Katrin Müller sijaintinsa ja käy omalla rastilla, mutta se on iso virhe ja nyt on edellä kymmeniä, ellei jopa muutama 100 joukkuetta tässä kohtaa. Joo, se on aloituksessa erittäin stressaava paikka tommonen. Siinä varmasti on ollut paljon joukkueita ympärillä. Osa on ollut menossa toiseen suuntaan ja osa toiseen suuntaan. Ja ehkä siinä se iso kivi, mikä näkyy kartalla, niin olisi ollut semmoinen kohde, minkä perusteella se oman rastin paikka olisi ollut selvitettävissä, mutta hänellä varmastikin aika kova stressi oli siinä päällä. Ja näin on, että 18 minuuttia 18 sekuntia käytti Katrin Müller tuohon ensimmäiselle väliaikarastille ja se tarkoittaa sitä, että siinä ollaan jo aika reilusti sitten tuota kärkeä perässä. Tässä rullaa nyt tuota tuloslistaa eteenpäin ensimmäiseltä väliaikarastilta nimeltään Vainio. Tänäänhän nämä TV-rastit ja väliaikarastit on nimetty kotkalaisen sanoittaja mestari Juhavat Vainion teemaisesti ja tulette sitten tämän Vellojen viestiin sekä aikanaan Jukolan viestin aikana kuulemaan erilaisia Vainio-teemaisia rastinimiä. Nyt ollaan sitten jälleen kartalla, päästään näkemään vähän tätä tämän vuoden Jukolainen Vellojen viestin maastoa ja aika sulassa sovussa naiset sieltä tulevat, hyödyntävät polkuuraa ja sitten noustaan tuonne kalliolle kohti 8. rastia ja maastotyyppi se vaihtelee tässä kisan edetessä kyllä varsin runsaasti. Joo, nyt ollaan tuolla kallioalueella ja hienon näköistä kumpareikkoa siinä ja nopeita avokallioita. Nämä harmaalla merkityt erittäin nopeita, mutta löytyy myös tuota kivistä maastopohjaa tältäkin alueelta, niin kuin nähdään tässä kasia lähestyttäessä, niin aika paljon kiven ja kivikon symbolia kartantekijä Janne Weckman siinä käyttänyt ja se kuvaa sitä, että se maastopohja on kyllä aika möykkyyn. Tuo itse rasti 8 on suunnistajille vastaan tulossa oleva jyrkän, eli sen ei pitäisi olla kovinkaan hankala, sillä taustalla kajastaa mäen laki. Ja tuo harmaahan tarkoittaa tuollaista sileätä avokalliota, kenties vähän jäkällä pintaa, ja se helpottaa myöskin suunnistajia havainnoimaan tuossa rinteessä omaa sijaintiaan. Ja Bekkelagetin johdolla tullaan Mattea Klörsen siellä vie viestiä. Ja hän lähettää sitten aikanaan Marte Klörsenin tuolle toiselle osuudelle. Ja siinä oli pieni tuollainen hajurako ensin Göteborg Majornalla tässä alkuvaiheessa, mutta nyt näyttäisi siltä, että tuo kärki on tiivistynyt. Tässä aloitusosuudella on toki myöskin sitten muita kovia nimiä kuin ainoastaan nämä pienimmän numeron joukkueet. Ja yksi heistä on juuri Suomen maajoukkue Jämsän Retkiveikko Inka Nurminen, joka siinä johdattaa tätä naisten letkaa. Jämsän Retkiveikot ei lukeudu aivan ennakkosuosikkeihin. Toki heilläkin tavoitteena varmasti mahdollisimman hyvä sijoitus, mutta he ovat asettaneet joukkueen kovimman nimen tuohon ensimmäiselle osuudelle. Sitten siinä numero 13, MS Parma. Tiiumilla viestissä keväällä kohtalon oli hylkäys, mutta Inari Karppinen, joka on aloitusosuudella, on päässyt myöskin maistamaan tuota maajoukkueen edustusta.
tänä keväänä Sveitsin ensimmäisellä kiertueella oli mukana. Ja tuo kansainvälinen kilpailuohjelmahan menee tänä vuonna siten, että tämä kevätkausi on täytetty sprinteillä, koska MM-kilpailut juostaan tänä vuonna sprinttimatkoilla heinäkuun puolessa välissä tuolla Italian Genovassa. Ja se ehkä näkyy jonkun verran myöskin siinä, että aivan kaikki keski-eurooppalaiset juoksijat eivät ole myöskään mukana. Siellä nähdään mainiota menoa maastossa ja meillä on täällä studiossa vieraana ratamestari Janne Niskanen. Janne, tuossa hieman ehdittiin nähdä TV-kuvaa tämän sähkökatkoksen jälkeen maastosta. Näyttikö meno just siltä, kuin olit ajatellutkin? No aika lailla, näin voisi sanoa. Pysyttiin tavoiteajassa aika hyvin ja se ainakin on hyvä juttu. Se on ratamestarille juuri näin. Kuinka pitkästä työstä on kyse? Milloin olet alkanut suunnitella näitä Jukola-ratoja? No tuossa joku aika sitten muistelin, että taisi ihan ensimmäiset suunnitelmat olla tuossa niin 2,5 vuotta sitten syksyllä. Että silloin suurin piirtein on ensimmäiset kunnon hahmotelmat tehty radoista tai ratalinjoista. No minkälainen rata tänään Venloissa on naisilla edessä? Kyllä mä sanoisin, että ne on haastavat radat. Toki siellä on tavallaan helpompiakin pätkiä, mutta lähtökohtaisesti aika haastavat radat. Ja kumminkin kymenlaaksolaiset maastot on aika sellaisia niissä olisi paljon selkeitä kohteita, niin kyllä mä pyrin laittamaan sinne haastaviakin rasteita nimenomaan huippuja ajatellen. Mistä ne haasteet nimenomaan tulee? No tämän maaston tällaisia erityispiirteitä voisi sanoa, niin on tämmöinen hyvin laakeat muodot, sitten tällainen vaihteleva näkyväisyys, eli välillä voi yhtäkkiä muuttua maasto vähän peitteisemmäksi, ei näkään 100-200 metrin päähän, että saattaa muuttua tosi nopeasti ja tämä luo sitten siihen suunnistuksen sellaista, tai vaatii rytmitystä, että ymmärtää, että nyt pitää lukea vähän tarkemmin karttaa ja olla kartalla. Ja sitten toisaalta just sellainen vaihtelevuus muutenkin, eli maasto vaihtelee aika paljon. Se voi yllättää monet. No maastoon ovat toki käyneet tutustumassa myös ennen kilpailua meidän asiantuntijamme. Yöllä hei, tämmönen tasainen maasto. Tosi vähän kohteita. Millä keinoilla tää selätetään? Kyllä mä tukeutuisin selkeisiin kulkuuriin. Täällä on teitä, polkujakin jonkun verran, kuviorajaa, jopa ojia toistuvalla alueella, niin näitä käyttää. Ja sitten tietysti kompassilla pitää pystyä menemään pitkiäkin pätkiä viivasuoraan. Tiereitin valinta. Niin, mutta onko näitä teitä hei tarjolla? Kyllähän ratamestarit yleensä pyrkii välttää. Kyllä uskon, että erityisesti niillä pisimmillä osuuksilla varmaan jossain vaiheessa voi tulla tievalintakin eteen, että käyttääkö sitten sitä aika nopeaa maasto muuten, mutta toisaalta se on aika varma. Joo, se on varma ja toisaalta sitten myös se, että kuntoilijoillahan tää on mukavaa, että välillä saa vähän tietä alle ja toisaalta niin nyt kun tää on tasainen maasto, niin onhan tää huomattavasti armollisempi muuten kuntoilijalle muutenkin. No kyllä, toi on ihan kiva pätkä oli vetää tossa. Tässä on mun viimeinen varma kohde, kivi tien varressa ja siitä suunnalla rastille. Ysi-kaksi. Oma. Ei, näytä mikä. Ei, kyllä mä lähden tästä jatkamaan. 165. Hei, 165, onko? 165! Hei! Toivottavasti siellä Venloilla koodit ovat paremmin hallussa kuin meillä. Inka Nurmisen johdolla saavutaan 4,5 kilometriä. Se on saunarasti. Onko se yleinen sauna vai millainen se jää nähtäväksi, mutta hyvin on Jämsän retkiveikkojen sprinttisuunnistuksen ja pronssimitalisti lähtenyt liikkeelle tähän kilpailuun, samoin kuin Nydalensin 50-vuotias Margaret Hausken Nurberg. Aivan ehdottomasti todella tärkeä hyvä avaus Nydalen. Sieltä poimitaan Espoon suunnan nuori Anni Jantunen siellä 7, 19 sekuntia kärkeen. Välittömästi tuntumassa Tampereen Pyrittö sekä MS Parma, Vella Taulavuori sekä Inari Karppinen. IFK Göteborgin 1 ja 2 nyt peräkkäin, eli hyvin on saanut Selvik Löven sitten kiinni tuon alun pienen haparoinnin jälkeen ja puolittanut tuon eron sitten vain alle 40 sekuntia. 19 joukkuetta nyt 40 sekunnin sisällä tällä rastilla ja sitten laitetaan letka poikki. Joo, siinä on nyt tullut
tullut eroja jo tässä kuitenkin alkuvaiheessa vielä mennään, että se kuvaa tietysti sitä, että ratamestarikin on varmaan ajatellut, että ihan letkajenkkaa täällä ei mennä ja on siinä onnistunut. Tässä on nyt katkennut näköyhteys Ounasvaaran hiihtoseura Eevalina Ojanaholta muun muassa ihan tonne terävimpään kärkeen. Ja hän on yksi näistä nimistä, jotka varmasti aloitusosuudella ovat varteenotettavia, seurattavia. Myöskään Ounasvaaran hiihtoseuralla ei sitten koko joukkueen laajuus riitä taistelemaan aivan palkintosijoista, mutta tämä nuorten arvokisoissa menestystä niittänyt suunnistaja on nyt tämän kakkosletkan kärjessä ja parisenkymmentä sekuntia edellä NTN Nuita, joka tulee siinä. 1.36 on ero NTN Nuilla tässä vaiheessa. Siinä Westerviks UK kakkosjoukkue. Ja lista rullaa tällä hetkellä siellä eteenpäin. Opsal Orienteering siellä 29 ja poimitaan suomalaisjoukkueita, kun sieltä löydetään pikkuhiljaa lisää. UK Linee siinä 32 sijalla, 1.54 kärkeen, ei ole mitenkään kovin hyvä aloitus heillä. Rasti Karhut 38 ja Paimion Rasti siinä heti tuntumassa, samoin Helsingin suunnistajat. Paimion Rastilla Anni Alfors, Helsingin suunnistaja Noora Hyyrynen. Lahden suunnistajien kakkosjoukkue käy siinä Lapua Virkiä, Suuta Jyväskylä kakkonen, Parman kolmonen ja hiihtäjä Amanda Ylifutka. Kalevan Rasti kolmonen ja kakkonen ja siellä tehdään vähän kevätjuhlaliikkeitä Rastipukin vieressä. Hiel Tyrving sitten Stura Tuuna siellä 61, Maija Makseen. Ja kuten tuossa vähän ennakossa todettiin, Stura Tuuna ei tänään lukeudu ennakkosuosikkeihin. Tuve Alexandersson on poissa, on päättänyt keskittyä enemmän polkujuoksuun. Tämä sprinttikevät ei ole saanut häntä sitten syttymään nyt suunnistuksen puolelle. Ja on sillä Tuvella hieman ilmeisesti nilkkavammojakin. Lahden suunnistajan ykkönen Anna Närhi lähes 3 minuuttia nyt kärjestä jäljessä. Sitten Tampereen Pyrinnön värit, Pyrinnön kolmosen Isabella Lilkvist. Ruotsalaisjoukkue CV Dalens siellä 85. Ja siinä IFK Lidingö kävi myöskin. Nyt yli 3 minuuttia tuo ero edelleen. Ja tervetuloa jälleen takaisin ja pahoittelut. Lähetys oli jälleen tovin poikki. Tällä alueella on nyt isoja haasteita sähköjen kanssa ja laaja sähkökatko nyt vaivaa ja varajärjestelmiin joudutaan turvautumaan, mutta naisten vellojen viesti, se kulkee eteenpäin ja on päässyt ensimmäiseen vaihtoon. Ja tilanne on sellainen, että ensimmäisessä vaihdossa kärjessä vaihtoi Nydalens SK:n Anne-Margaret Hausken Nordberg aivan tuntumassaan Westerviks UK:n Tuva Östankor 6 sekuntia kärjestä. Sitten Jämsän Retkiveikot kolmantena parhaana suomalaisjoukkueena Inka Nurminen toi viestin vaihtoon ja muita suomalaisia 10 joukkoon mahtui Ounasvaaran hiihtosen Eevalina Ojanaho 15 sekuntia jäljessä Hausken Nordbergistä. Nosti siis hienosti sijoitustaan tuolta toiselta väliaikarastilta ja myöskin Tampereen Pyrintö 8. Vella Taulavuori toi viestin Enni Jalavalle 44 sekuntia johtavan jäljessä. Sitten oli tuollainen 1,5 minuuttia rakoa ennen kuin vaihtoon saatiin Heming Orienteering, Iktiinsa 2 suunta Jyväskylä ja Kalevan Rasti. Siiri Silvenoinen 2.30 kärjen takana ensimmäisessä vaihdossa. Ja suurin ennakkosuosikki IFK Göteborg siellä 17. Erika Selvik Löven 2.35 on tämän göteborgilaisjoukkueen ero nyt johtavaan Nydalensiin. Ja Nydalens SK lukeutuu kyllä ehdottomasti myös ennakkosuosikkeihin. Tämä seuraa vahvistunut täksi kaudeksi. Ja kun siellä nyt seuraavalla osuudella sitten viestiä vie muun muassa Anne Dyrkoon, niin kyllä Nydalensin alku se oli hurja. Kyllä oli toki odotettavissa, että Anne-Margret Hausken Nordberg pystyy hyvään aloitukseen, mutta että hän tulee ensimmäisenä, niin se ei ainakaan omissa papereissa ollut. Nydalen jatkaa vahvasti Anne Dyrkornin voimin toista osuutta. Hän on Norjan maajoukkuesuunnistaja, joten Nydalen on tässä vaiheessa ihan hyvin pullatuunissa. Ja siinä kuvissa vaihtoa lähestyy numero 6 Halden. Ja kuten näette, aikaero tässä vaiheessa jo 6 minuuttia ja rapiat päälle. Eli ei ollut Haldenin aloitus missään nimessä aivan huippuluokkaa.
Toki, kuten jo lähtöriviesittelyssä todettiin, ei Halden kuulu näiden ennakkosuosikkien joukkueen. Sigrid Smith-Grahn aloitti tämän viesti ja nyt Anna Isabel Toledo jatkaa toiselle osuudelle. Suomalaissuosikeista oikeastaan kaikki nyt mukana tuossa ennakolta kovimmat, eli Pyritö mahtui 10 parhaan joukkoon suunta Jyväskylä heti siinä 11 ja Kalevan Rasti 12 ja Kalevan Rastin kovaa panosta kuvaa myöskin se, että kakkosjoukkue siellä 13 ja kolmaskin joukkue siellä 39. Anni Jantunen, nuori Espoon suunnan aloittaja, hänellä oli vaikeuksia tuossa ennen kolmatta väliaikarastia ja nyt vaihdossa sijoitus on 40. 3.18 hän jäi lopulta sitten Nydalens SK:n aloittajasta Anne-Margaret Hausken Nordbergissä. Siinä kuvissa juuri nyt Halden Anna Isabel Toledo lähdössä toiselle osuudelle, joka on pituudeltaan sitten jo yli 10 kilometriä. Eli viime vuonnahan Vellojen viestiin lisättiin mittaa tuollainen puolisen tuntia ja toiveissa on ollut tämä pidempi osuus ja se on nyt kakkospätkä tänäkin vuonna ja tähän monet joukkueet asettavat juoksuvoimaisia suunnistajia samalla kun vielä tuo vaihdon tilanne kertaalleen kertauksena. Tampereen Pyrinnöllä lähtee Enni Jalava, suunta Jyväskylä Veera Klementtinen ja Kalevan Rastila Iida Haapala. Klementtinen ja Haapala molemmat on valittu myöskin sprintin MM-kisajoukkueeseen Italiaan, eli siellä todennäköisesti vauhtia tullaan pitämään. Ja siinä aivan heidän tuntumassaan sitten Malin Agervik Kristiansson IFK Göteborgista, tanskalainen maajoukkuesuunnistaja, joka ankkuroi keväällä Göteborgin Tiumilan viesti voittoon. Joo, kyllä siinä kovia nimiä lähtee tässä kakkosporukassakin ja mielenkiinnolla odotan, miltä se näyttää ensimmäisellä väliaikapisteellä, että onko ero kärkeen lähtenyt sitten kutistumaan. Että tässä kuitenkin aika alkuvaiheessa tämä viesti vielä, pitkä osuus lähti nyt, niin paljon voi tapahtua. Ja vettä sataa edelleen tasaisesti, mutta ehkä tuo pahin ennuste, joka jossain vaiheessa näytti useita millimetriä sadetta, niin se taitaa nyt tästä kiertää vähän tuota kilpailukeskuksen aluetta, mutta toki nyt toivomme sormet ja kädet ristissä, että nämä sähköongelmat olisivat nyt sitten tässä. Aina voi tapahtua, sille ei sitten mitään voi, kun laajempi, isompi ongelma lyö päälle, niin sen ratkaiseminen kestää hetken aikaa. Kyllä vain. Kuva näkyy ja äänikin kulkee ja se on hyvä asia. Se. Tosiaan Sade on ehkä pienin kiusa tällä hetkellä ollut täällä Kotkan Jukolassa Venlojen avausosuudella. On ollut suuria sähköteknisiä ongelmia, nimittäin kahdesti jo on sähköt olleet poikki laajalla alueella. Meillä on täällä studiossa vieraana nyt kisojen pääsihteeri Pauli Mäkelä. Pauli, minkälaisesta ongelmasta on kyse, minkälaista viestiä olet saanut? Joo, eli just ennen Venlojen viestin lähtöä niin tuli iso laaja sähkökatkos valtakunnan verkossa ja se vei sitten sähköt tästä kisakeskuksestakin ja meillä tietenkin oli siihen varajärjestelyt olemassa ja lyötiin heti iso varageneraattori päälle ja se palveli jonkun aikaa. Jokin ihmeellinen katkos siinä tuli, mutta nyt se on saatu uudestaan päälle ja hommat rullaa siltä osin. Mutta hyvä asia on se, että viesti viesti rullaa koko ajan eteenpäin ja tulospalvelu ei ole missään vaiheessa ollut vaarantunut, että siellä on omat varajärjestelyt ja upsit taustalla, niin siltä osin voittaja saadaan kyllä selville, mutta eihän tällaista toivoisi tietenkään missään olosuhteissa. No niin, kilpailu etenee metsässä onneksi vielä hyvää vauhtia, nyt saadaan komea kuvaa sieltäkin. Pauli, oliko tuo varageneraattori, oliko se liian pieni varajärjestelmä nyt tänne vai eikö se kestänyt sitten, kun se otettiin käyttöön? Ei, sellaisesta ei ollut kyse. Varageneraattori oli kyllä iso ja se oli totta kai etukäteen testattu ja se lyötiin päälle niin nopeasti kuin mahdollista. Ja siinä ei ollut lähellekään täysiä kuormituksia sillä hetkellä, kun uudestaan meni poikki, mutta tosiaan nyt se on saatu uudestaan jo toimimaan, että ei siinä mitään suurempaa vikaa kuitenkaan missään nimessä ollut. Nyt toivotaan vaan, että ei 2 ilman 3, mutta mennään nyt näin 2 ilman 3 tässä. Ennen näitä kisoja tietysti oli puhetta drooniuhasta ja tällaisesta. Miten kaiken kaikkiaan olette varautuneet tällaisiin ongelmiin? No, tämän kokoisissa tapahtumissa varaudutaan käytännössä kaikkeen, että kyllä meillä johtokeskuksessa, tilannekeskuksessa näitä asioita selvitellään ja monia eri skenaarioita on
pyöritelty etukäteen ja yksi oli tietysti sähkökatkos ja siihen tosiaan sitä varten isot generaattorit on olemassa. Että. Ja ilmeisesti myös kisajärjestäjillä on ollut sitten myös jonkunlaiset keinot siihen, jos tulee drone-uhkaa tai vastaavaa. Joo, kyllähän tässä viranomaisten kanssa asioista on käyty läpi ja niihin ollaan varauduttu totta kai. No niin. Kiitos tästä vierailusta ja tosiaan toivotaan nyt, että päästään viemään nämä Venlojen viestikin onnellisesti myös TV-kuvien kautta loppuun asti. Ja Radio Suomessa radioaallot ovat koko ajan toimineet moitteettomasti, mutta kannattaa muistaa, että sieltäkin voi tätä Jukolaa seurata. Mutta nyt tästä puheenvuoro jälleen selostajille. Näin se on. Radiokin palvelee onneksi Jukolassa ja monikanavaista tiedonsiirtoa samalla kun nautitaan täällä maastossa sitten toisen osuuden suunnista ja vauhdista. Ja kyllähän tästäkin näkee, että metsä on märkä. Siellä on tuollaista mustikan varpua, mutta tällä kohtaa näkyvyys on kohtuullisen hyvää ja suunnistus on niin sanotusti edessä myöskin numero 7 Nydales SK on Anne Dyrkoorilla, norjalainen maajoukkue suunnistaja. Ja hänen edellään siellä menee tällä hetkellä yksi joukkue. Osaatko Antti arvioida, onko se Westerviks, joka siellä maasti kulkee? Siltä vaikuttaa, että Westerviks siellä menee ihan sujuvan näköisesti. Tässä Anne Dyrkoon hänen perässään suunnistaa. Niin kuin näissä kuvissakin on jo nähty, niin hyvin vaihtelevaa on ollut maasto tällä lyhyelläkin pätkällä. Että siinä oli vähän saniaista painunut jo ensimmäisen osuuden juoksijoiden jälkeen näille juoksijoille helpommin kuljettavaksi. Ja nyt tultiin tämmöiseen mustikan varpumaastoon, missä on kohtuullisen hyvä näkyvyys, mutta se voi muuttua yhtäkkiä sitten peitteiseksi, niin kuin tässä nähdään. Eikä siellä juurikaan tuollaisia selkeitä käyrämuotoja ole näkyvissä. Nämä tiheämmät kuusikot saattavat osa olla vihreillä merkitty, mutta kun ne ovat satunnaisia, hajanaisia, niin välttämättä kartoittaja Janne Beckman jokaista puskaa ei ole piirtänyt. Hänen kartoitustyylinsä on sellainen, että moni pitää sitä melko yleistettynä, mutta se on huippusuunnistajalle tehty kartta ja kyllä nämä naiset ovat varmasti tottuneet kuvausohjeiden mukaisiin suunnistuskarttoihin, joita tämä kisa-alueen kartoittanut Janne Beckman, Jukola voittaja 2006 vuodelta on tehnyt. Tässä nähdään pieni virhe. Juoksijat ajautuu tuonne oikealle ja ilmeisesti saivat nyt kiinni ja kyllä leimaavat rastilla, mutta tuommoinen 15 sekunnin virhe. Siinä tsekkisuunnistaja Lucy Dikrichova on muuten Westerviksin viestinviejä. Nuorten maailmanmestari ja hetken kuluttua tämä kaksikko on lähestymässä myöskin sitten tätä ensimmäistä väliaikarastia Vainiota 2,5 kilometrin kohdalle. Ja ratamestarit ennakoivat, että jos tämä sadekeli tästä kovasti äityy, niin se voi jonkun verran vaikuttaa tuohon vauhtiin. Ja parisen minuuttia ehkä jäivät ensimmäisen osuuden vellat tuosta aivan ihanne ajasta, mutta toki me emme myöskään nähneet aivan tarkalleen, suunnistettiinko siellä koko ajan täysin virheettömästi. Tilanteet vaihtuivat, kuten havaittiin. Eeva-Lina Ojanaho nosti sijoitustaan yli minuutin päästä takaa lähes siihen kärkiryhmään kiinni. Mutta näin, toinen osuus Venlojen viestissä täällä Kotkassa Kymin lentokentän maisemissa etenee ensimmäiselle väliaikarastille ja numero 7 Anne Dyrgård on se suunnistaja, joka saa kunnian leimata tässä ensimmäisenä. Ja siitä laitetaan sitten kello käyntiin ja taustalta jo nähdään numero 8 siinä kuten odottaa sopii Westerviks UK ja Lucy Dietrichova vain 4 sekuntia. Ja onko sitten kuinka lähellä tuo niin sanottu pääryhmä numero 18, suomalaissuunnistaja Sabina Aumo tuo Göteborg Majornan viestiä. Ja Göteborg Majornan seura-asu on hyvin tunnistettava. Nämä zebrakuvioiset housut ovat tyypillinen piirre ja niiden perusteella sitten tunnistetaan Jemokin suunnistajat. 21 sekuntia hän oli Dyrgårdia jäljessä ja nyt on hiljaista. Tuo ryhmä, joka tuolla tällä hetkellä taivaltaa, se on ensimmäisen osuuden letka ja sitten saadaan seuraavat. Tampereen Pyritö, numero 4. Enni Jalava, päättäväinen askel, perässä Iktisa, liettualaisjoukkue. Aleksandra Hornik vie viestiä tämän liettualaisseuran väreissä. Iktisa on monesti käynyt kotimaissa viestiliikoissa myöskin kilpailemassa suomalaisia kilpasiskoja vastaan ja hakenut sitä tuntumaa. 1.07, 1.08 kirjataan nyt aikaerot. Ja Jämsän retkiveikot, Heta Virkajärvi
on myöskin hyvin tuntumassa ja vielä siihen 7. Bekkelagens norjalaisjoukkue 1.21 on Bekkelagetin ero. Siinä tulee jo IFK Göteborg, on ottanut noin minuutin kärkeä kiinni tässä alkumatkasta, eli hyvin on lähtenyt Agervik Christiansenilla viesti käyntiin ja siinä taitaa olla Göteborgin kolmosjoukkue Ingrid Lundanes, joka leimaa. Kyllä, ja tuo Göteborgin kolmonenkin on varsin varteenotettava joukkue. Sitten Kalevan Rasti ja Iida Haapala sekä suunta Jyväskylä Veera Klementtinen peräkkäin, ja siihen on myöskin sitten itsensä nostanut UK Linneen Kristiin Melby Jakobsen. Ollut todella vauhdikas tässä alussa, jopa hieman nopeampi kuin maalin Agervik Christiansen. Eli ottanut siinä Haapalaa Klementtistä tuollaisen puolisen minuuttia kiinni, kyllä. UK Korea Södertälje Nykvarn orientering saadaan vielä tuohon sijoille 14 ja 15. 2.15 on nyt 15 joukkueen eron kärkeä. Nyt hiljenee taas tämä metsä tähän väliaikarastille. Siinä tulee, onko Iktisa yksin hieman sivusta rastivälilinjassa. Tuolta Iktisan kakkosjoukkue tuolta vasemmalle ajautui, niin kuin tässä kuvassa nähdään, niin aika moni muukin suunnistaja siellä taustalla etsii rastia vähän väärästä paikasta. Harvennus on käynyt ja tuossa vaihtotilanteessahan 20. joukkue oli 2.46 kärjestä ja nyt 16 joukkuetta mahtuu suunnilleen tuon aikaeron sisään. Ja nyt tulee isompi porukka. Katsotaan kenenkä johdolla sieltä ollaan tulossa. Espoon suunta ja Liisa Raasakka, hyvä vauhti päällä, numero 36, vieressä Paimion Rasti, numero 12, Milja Väätä ja sitten Göteborgin kakkonen, MS Parma, Helsingin suunnistajat, Göteborg Majornan kakkosjoukkue, NTNUI, Leading, Nydalenssi kakkosjoukkue, Kalevan Rastin kolmonen ja kakkonen peräkkäin siinä, sitten Rastikarhut Mira Kaskinen, tässä on hyvä letka nyt ja sitä vetää nimenomaan suomalaissuunnistaja Liisa Raasakka Espoon suunnasta. Ukolinen kakkonen, nyt 3.46 johtavaa perässä. Tanskalaisjoukkue Farum Tiisvilde, sitten Chils UK, Uko Tiissaren, Halden SK kakkonen, Stura Tuuna nyt 34. 3.59. Westerviks kakkosjoukkue, Nyköpings UK, Lynxin kakkonen, IL Tyrving. Suunta Jyväskylän kakkonen nyt siellä 40. Florence Hanauer, MS Parman kolmosen Emma Katajamäki, sitten Hidenkierteen ykkönen vilahti siinä. Ensimmäistä vuotta naisten sarjassa oleva Virna Pellikka vie viestiä. Ja siinä Puijon suunta ykkönen, Melina Lahdenperä vie viestiä. Eli vaikka tässä kärkipäässä on pääasiassa näitä kovia seurajoukkueita, niin löytyy sieltä näitä yhteisötiimienkin nimiä listolta. Sitten on Pyrinnön kakkosen Saila Kinni. Eroa tulee jo lähes 5 minuuttia Kinnillä tässä vaiheessa. Parisen minuuttia on tällä alkumatkalla tullut eroa nopeampiin. Pohjantähden kolmosjoukkue siinä Oulusta. Anni Salmela vie tämän joukkueen viestiä. Ja 50 joukkuetta 5 minuuttia. Jälleen Paimion Rastin värit. Kakkosjoukkue Evelina Hirvonen. Paljonhan tässä alkuvaiheessa näitä kakkos- ja kolmosjoukkueitakin riittää. Ja kun naisten kilpailussa on vain 4 osuutta, niin monella suurseuralla tasoa riittää, että jopa 3 kovaa joukkueeseen, kuten IFK Göteborg, Kalevan Rasti muun muassa. Lahden suunnistajat ja Lynx siinä nyt peräkkäin näiden seurojen Jyväskylä. Pyrinnön ja suunta Jyväskylän ero nyt tuollainen 1.41.50 kärkeen tässä vaiheessa toisella osulla. Nyt olisi tärkeää, että sekä Enni Jalavala että Veera Klementtisellä tuo suunta kääntyisi jälleen lähemmäksi tuota kärkeä. Ja he ovat tällä hetkellä tuosta niin sanotusta pääryhmästä jääneet. Siinä on semmoinen pieni hajurako, 50 sekuntia oli Tampereen Pyrinnöllä muun muassa tähän äsken kuvissa nähtyyn porukkaan. Nyt olisi aika lailla ne hetket, milloin
Taisi yrittää kiinnittää se koukku. Niin kuin nähtiin, niin tuossa nuo 3 joukkuetta oli aika lailla niitä, jotka povattiin tässä viestissä myös sitten lopputuloksessa sinne ihan kärkeen. Westervik siellä hieman edellä vielä kulkee, mutta en usko, että ero näillä joukkueilla Lucy Dietrichov vaan kovin suuri oli. 5,9 kilometriä. Nyt tsekkisuunnistaja tekee tähän kyllä virheen. Hän ei tule sieltä suunnasta mielestäni, mistä piti. Näin ollaan toisella osuudella 5,9 kilometrin kohdalla ja siinä kävi Westerviks UK Lucy Dietrichova, mutta teki tähän virheen ja näin kello kertoo, että taka-ajajat lähestyvät. Saalis on nyt kiikarissa. IFK Göteborg, Nydales SK, Kalevan Rasti, Göteborg Majorna, Södertälje Nykvan Orientering ja IFK Göteborg 3. Tämä kuusikko nyt enää puolisen minuuttia johtavaa Westerviks UK:ta jäljessä. Edellisellä väliaikarastilla se ero oli 42 sekuntia, mutta tuossa tuli nuorelle tsekkisuunnistajalle pieni koukku ja nyt odotukseen sitten seuraavat. Sieltä saadaan numerolla 25 UK Kåre Vilma von Krusenstjerna, myöskin Ruotsin maajoukkueen suunnistaja, kova sprinteri, ja Bekke Lagets, norjalaisjoukkue, joka keikkuu edelleen korkealla hyvän aloitusosuuden jälkeen. Nyt Marte Klöersen tasan minuutti kärjen takana. Ja missä ovat seuraavat suomalaiset? Tampereen Pyrintöä suunta Jyväskylää me kaipaisimme. Tässä on liettualaisjoukkue Iktiisa Aleksandra Hornik. Hänen eronsa johtavaan on nyt minuutti 18 sekuntia. Ja sieltä tiputtelee sitten numero 2 rinnassaan Uko Linné, Kristin Melby Jakobsen. Tässä vaiheessa tämän osuuden nopein on ollut Södertälje Nykvarnin Klara Bori tähän mennessä. Ja sitten Pyrintö ja suunta Jyväskylä. Sijat nyt 12 ja 13, aikaero 1.41, 1.47. Eli se on pysynyt käytännössä aivan entisellään kärkeen. Nyt olisi Antti aika tärkeää saada tuota eroa pienemmäksi ja päästä lähemmäs tuota pääryhmää, mutta siinä on niin kovan luokan tekijöitä, että ei se taida kovin helppoa olla, samalla kun nähdään vähän kertauksena, mitä tuossa ennen tuota väliaikarastia rasta numero 14 tapahtui. Siinä on aika tehokkaat hajontarastit. Ensimmäisellä osuudella on käyty näitä samoja hajontoja ja niin kuin nähdään, niin Westervik tässä vaiheessa vielä melko selvästikin muiden edellä, mutta tekee tähän äsken nähdylle väliaikarastille pienen virheen, valitsee huonoja ajolinjoja ja menettää noin puolisen minuuttia ja nyt kärki on kohta kyllä kasassa. Pyrintö, Linné, suunta Jyväskylä oli tämä kolmikko, jota seurattiin kovasti. Kulkevat ihan hitusen verran hiljempaa kuin tämä kärki ja tässä tuli taas semmoinen 10 sekuntia näiden väliaikarastien välillä eroa. Sitten tuota rastia lähestyy numero 10 NTNUI. 309 on tämä trondheimilaisjoukkueen jäljessä kärkeä. Sitten Stura Tuuna, IFK Göteborg 2. Siinä vievät siis suomalaisjoukkueesta Paimion Rasti ja suunta Jyväskylä 2 ja se retkiveikot tässä ryhmässä ja myöskin sinne pyrkivät nyt Rastikarhut ja Espoon suunta. Tuossa GPS-kuvassa nähtiinkin aikaisemmin, että Espoon suunnalla oli tuolla hajonalla pikkusen vaikeuksia. Sieltä sukeltaa hyvää vauhtia hiidenkierteen Virna Pellikka tuo nyt joukkuettaan siellä 25. Lapuan Virkiä, Johanna Kriikkula siellä 29, 3.45 on ero kärjessä kulkevaan joukkueeseen. Siinä on Westerviksin 2 myöskin, kertoo tuon seuran nyt tasosta. MS Parma, Vella Lehtonen, nuorten sarjalainen on matkaamassa nuorten MM-kisoihin. Ja siinä perässä sitten tuo Puijon suunta, Melina Lahdenperä tuo viestiä. Siellä aloitusosuutta vei Fanni Kukolehto, joka tunnetaan niin hiihtäjänä, mutta myöskin
suunnistuksessa ennen kaikkea juniorivuosina niitti menestystä. Sitten tullaan tuota pitkää väliä 14 ja 15, Antti, ja aika suora toteutus on kaikilla. Joo, niin kuin nähdään, niin tässä maastotyypissä aika suorilla toteutuksilla on menty näissä meidän GPS-kuvissa, ja tuossa ratamestarikin tarjoili varmastikin vähän tuota vasenta polkuvoittoista valintaa, mutta tämä kärkijoukko ainakin niin hyvin viiva suoraan. Toki siellä on hajontarastit odottamassa rastivälin päässä, että he kaikilla tuskin on sama, niin siinä täytyy sitten kuitenkin hakeutua sinne linjassa joko vasemmalle tai oikealle omalle hajontarastille. Tässä nähtiin hyvin myöskin, kuinka siellä näitä ensimmäisen osuuden kilpailijoita on huippujoukkueiden kanssa samoilla reiteillä ja uraa on jo syntynyt. Ja tämä on sellainen efekti, joka myös huippujen täytyy huomioida. Eli aina siinä optimilinjalla ei välttämättä ole väylä auki. Tällä hetkellä ensimmäiseltä osuudelta vaihtoon on tullut 1001 joukkuetta. Suunnattomat suharit siellä vaihtoi myöskin hetki sitten. Ja 44 minuuttia on siitä, kun kärki aikanaan kävi vaihdossa. Ja vielä on matkalla yli 500 joukkuetta tuohon ensimmäisen vaihdon tilanteeseen. Ja siinä katse käy tuolla oikealla ja karttakuvasta nähdään nyt herkullinen tilanne. Eli tullaan tällaiselle poikittaiselle hajonnalle ja tässä on mahdollisuus tehdä kyllä sitten isompikin virhe tai ajautua väärälle ja sitten korjata poikittain, jolloin kilpakumppani pääsee jatkamaan suoraan. Ja nyt näyttäisi siltä, että aika tuohon keskelle pyrkii tämä jono tuolta soiden välistä. Siellä suunnistajat menevät metsässä kartat kädessä ja oletteko muuten ajatelleet sitä, että jonkunhan ne kartatkin on piirrettävä. Siksi meillä onkin studiossa Janne Weckman. Janne, ihan alkuun komeat on aurinkolasit, mutta jos vähän vilautat aurinkolasia alta vaikka niinku tonne kameraan, niin ymmärrätte syyn, mikä tekee Janne haluaa pitää. Joo, kenraaliharjoituksessa ikävästi raapas oksa toiseen silmään, että se on nyt vähän hurjan näköinen, mutta täytyy vähän yrittää suojata näiden lasien kanssa. Eli tällaista on suunnistus. Ei se helppoa ole tuolla metsässä mennä oksien ja puskien keskellä. Janne, tosiaan mietittiin, että kun sinä teet karttoja, niin oletko sinä kartturi? No itse ehkä tituleeraisin itseäni kartan tekijäksi mieluummin, että ettei nyt eksytä rallimaailmaan. Tehdään näin. Janne, tosiaan kartan tekeminen, minkälainen homma se on? No se vaatii aika paljon pitkäjänteisyyttä ja jalkatyötä, eli mä oon kolunnut ton maaston läpi silleen, että on nähnyt kaikki paikat tavallaan ja myöskin käsin piirtänyt kaikki mitä kartalla on, että se on yhä edelleen hyvin paljon käsityötä, että siinä mielessä kartta on vähän niin kuin pieni taideteos, että se on käsin tehty. Niin jo tosiaan nykypäivänä ajattelen, että se kartta on vain joku ikään kuin valokuva, GPS-kuva jostain, mutta se on edelleen siis käsityötä. Joo, se vaatii siinä sellainen esimerkiksi, että voisi kuvitella, että korkeuskäyrät saadaan nykyisin matemaattisesti laserkeilausaineistosta helposti, mutta oikeasti ne kaikki käyrän muodot on siellä paikan päällä käyty katsomassa ja sitä on joutunut aika paljon muokkaamaan sitä matemaattista tasoa, että se käyrä ui siellä kohdassa, missä suunnistaja haluaa sen nähdä. No kuulostaa hyvin haasteelliselta työltä, tarkalta työltä. Oletko sinä luonteeltaan semmoinen pilkunviilaaja? No en kyllä näe itseäni mitenkään pilkunviilaajana ja ehkä liian pilkunviilaaminen myöskin saattaisi sitten aiheuttaa sen, että menisi vielä kauemmin aikaa ja tulisi liian ehkä yksityiskohtainen. Siinä pitää olla vähän sellaista niin kuin tietynlainen näkemys siihen, että mitä olettaa, että suunnistaja haluaa nähdä, mutta sitten myöskin meillä on kansainväliset kuvausohjeet, mitä täytyy noudattaa, että minkä mukaan kartta tehdään. No tosiaan suunnistajat on paljon antanut positiivista palautetta nimenomaan sinun kartoistasi. Onko se kantautunut omaan korvaan ja miksi he tykkää sinun kartoista? No mä luulen, että suunnistajat, ainakin huippusuunnistajat arvostaa sitä, että siellä ei ole niin kuin liian pieniä yksityiskohtia otettu kartalle, jolloin se kartan luettavuus niin kuin heikkenee. Et itse näen, että se luettavuus on tosi tärkeä asia hyvässä suunnistuskartassa. No hei, nämä maastot ilmeisesti on sinulle erittäin tuttuja. Minkälaista taideteosta näistä maastoista piirretään? Oliko se niin, että 10 kilometrin päästä olet kotoisin? Joo, mä oon kotoisin tosiaan tosta ihan vierestä ja nykyisinkin asun tosi ihan lähellä, että tää oli silleen hyvä projekti, että koton käsin pystyy helposti käydä tätä tekemässä. Ja maastotyyppi on tosi tuttu ja kasvillisuus on tuttu, että tämä ei sinällään tuonut mitään yllätyksiä. Ja maastokin oli toki tuttu ja entuudesta. Mielenkiintoista, Janne. Kiitos, kun pääsit piipahtamaan ja jatketaan jännittämistä Venlojen viestissä. Kiitos.
Siinä nähdään tuota kuhinaa rastilla ja samalla GPS kuvaa tuolta edelliseltä hajonnalta ja mitäpäs siellä on Antti tapahtunut. Uko Line, jolla oli tosi hyvä takaa jo käynnissä, niin on nyt tehnyt ison virheen tähän rastille. Me nähtiin jo ensimmäisellä osuudella GPS-seurannassa, että nämä hajonnat nimenomaan oli vaikeita joillekin joukkueita ja siitä syystä oikeastaan ne erot vähän repeili siinä ekan osuuden loppumatkasta. Mutta Lineellä on nyt kova takaa jos tämän rastin jälkeen. Ja tuossa kun Janne Weckman mainitsi kartanteon saloista hieman meille, niin kyllähän Janne Weckman on yksi maailman arvostetuimpia kartantekijöitä. Yhdessä Timo Joensuun kanssa vastasivat muun muassa vuosi sitten Kuopion MM-kilpailujen kartoista ja ovat sellaisia tämän hetken suomalaisia kartoittajanimiä, joita halutaan myös laajemminkin karttoja tekemään. Ja eivät ole vielä iältään sellaisia, että ihan hetkeen olisivat myöskään hommaa lopettelemassa. Meillähän on pitkän linjan kartoittaja, muun muassa Jussi Silvenonen, joka on tehnyt monet Jukolan viestikartat. Hänen tyttärensä Siiri Silvenonen tänään aloitti Kalevan rastin vellojen viestijoukkueen. Ja hienoa on, että jatkumoa riittää ja myöskin nuoria kartoittajien tulossa. Ja katsopas tuota tilannetta. Iida Haapala ja Kalevan rasti on siirtynyt tämän kilpailun kärkeen. 7,5 kilometrin kohdalla ollaan Makasiinin rastilla. Sieltä kuin vaivihkaa takaa Makasiin on Haapala ottanut kärkipaikan. Sitten Nydalen, Södertälje ja IFK Göteborg, Västerviks ja Göteborg Majorna. Eli tällä hetkellä tilanne on se, että suomalaisten lippua heiluttaa Kalevan rasti ja kaikkein korkeimmalla. Ja nyt toki me toivomme, että sinne saataisiin muitakin sinivalkoisia värejä. Nämä värit kuuluvat UK Koorelle, falunilaisjoukkue Ruotsista. Jatkaa edelleen hyvin ja miksei jatkaisi, kun viestiä vie Vilma von Krusenstjerna. Eli tuossa kärkiryhmässä nyt Iida Haapala, Anne Dyrkon, Klara Borg, Malin Akervik, Kristiansson ja Luhi Diditsova sekä Sapina Aumo taittavat taivalta ja kaikki heistä ovat vähintäänkin nuorten maajoukkuetasolla olleet esiintymässä arvokisoissa. Eli kyllä tälle kakkospätkälle, joka on yksi ehdottomasti ratkaisuosuus ankkuriosuuden lisäksi, niin on laitettu kovia nimiä. Joo, kyllä siinä oli nähtävissä ihan silmin, että vauhti oli nyt kovaa. Ja taka-ajajilla on varmasti hankala tehtävä ajaa kiinni tätä kärkiryhmää, jossa on tosi kovia joukkueita ja heillä kovia viestinviejiä. Tietynlaisia ratkaisun paikkoja varmaan nähdään nyt just tällä hetkellä, että jos erot kovin suureksi kasvaa esimerkiksi tälle väliaikarastille, niin voi olla hankala ajaa kiinni. Seuraava osuus on melko lyhyt, 6 kilometriä, että sitten siellä on enää se ankkuriosuus sen jälkeen jäljellä. Iktinsä tässä 1,5 minuuttia seuraavaan ryhmään. Veera Klemettinen suunta Jyväskylä. Ja siinä välissä Pekke Lages, mutta missä on nyt Tampereen Pyritö ja Enni Jalava. Hän oli Klemettisen kanssa yhdessä vielä tuossa edellisellä väliaikarastilla. Klemetti on pitänyt nyt hyvää tahtia jälleen tässä kohtaa. Pikkusen se ero tuohon kärkiryhmään on kasvanut, mutta Klemettinen on esimerkiksi jättänyt Tampereen Pyrinnön Enni Jalavaa tässä. Jalava ei ole tällä väliaikarastilla vielä käynyt ja tässä hän leimaa. Ja sieltä kuuluu huuto, kärki tulee, antakaapa tietä, Enni Jalava, mutta nyt on pikkuhiljaa ero kasvamassa. Itse asiassa Klemettinen on jopa saanut hieman kärkeä tuossa kiinni, mutta kärki on vaihtunut, kun Västerviksin tuo 20 sekunnin etu ajettiin kiinni. Nyt UK Line ja Kristin Melby Jakobsen, joka aloitti hyvin, on nyt sijalla 12 johtavaa jäljessä 2 minuuttia 17 sekuntia. Sitten sukeltaa sieltä aloittajien keskeltä Paimion rasti Milja Vääteen. Ja katsopas, kun hiidenkiertäjät nousee ja Virna Pellikka. Sijoitus nyt 15. 2.36. Siinä edellä Lidingön viestiä vielä Grace Molloy. Sitten saadaan NTNU, UK Tiisan ja FK Göteborgin kakkosjoukkue. Ja onko sitten Stura Tuuna myöskin sieltä lähestymässä, keltamustat värit numero 21. Kyllä, sijoitus on nyt 19, suunta Jyväskylän 2. Siinä perässä sitten IFK Göteborg 3. Ingrid Lundanes ja Rastikarhut Mira Kaskinen. Tällaisia pieniä ryhmiä tässä nyt on ja se oli ehkä odotettuakin, että näin tulee tapahtumaan.
Ja vähän myöskin hajonnat vaikuttavat siihen, mitkä joukkueet sitten missä vaiheessa kokootuvat yhteen. Haldenin kakkonen, Helsingin suunnistajat, Lapua Virkiä, MS Parma, siinä suomalaisia nyt 2-3 peräkkäin. Ja vielä Nyköpings UK siitä, Elvira Lindsten tekee myöskin hyvää osuutta tässä vaiheessa, kun 7,5 kilometriä on tätä toista osuutta takana, kokonaismitta tuo reilu 10 kilometriä. Jälleen pieniä numeroita. Ja ei tässä kerrataan nyt tuo tilanne, tuo tietysti Iida Haapala aivan. Eli kärkiryhmä on nyt kasassa. 7 joukkuetta 25 sekunnin sisällä. Ja mikä ilahduttavinta, siinä on mukana Kalevan Rasti, Iida Haapala ykköspaikalla. Tältä sivulta löytyvät sitten Tampereen Pyrintö, Paimion Rasti, Hiiden Kiertäjät ja Suunta Jyväskylän kakkosjoukkue. Ja tuohon 10 kärkeenhän mahtui vielä siellä 10 Suunta Jyväskylä myöskin. Ja 30 joukossa vielä 3-4 suomalaisjoukkuetta lisää. Ja Farum Tiisvilde, joka 30. Nyt ero kärkiin on 4.29. Ja mitä sitten? Espoon Suunta ja Liisa Raasakka menee sinne väliin. Ajautuu väliin, ajautuu aika pahasti pitkäksi vielä. Hän on menossa tonne K-rastille, käy tässä vielä J-rastin kautta. Ei saa vieläkään oikein kunnolla kiinni nyt varmaan tuosta avokallio nenästä. Paikallisti itsensä, mutta tosi iso virhe hänellä tässä, useita minuuttia meni hukkaan Espoon suunnalla. Raasakallahan oli ihan hyvä alku, mutta tyssäsi sitten tuohon. Teki siellä jo aikaisemmin pientä virhettä hajonoille ja ehkä semmoinen hermostuneisuus sitten jäi päälle, että tuo paha paikka, jonka Janne Niskanen on tuohon asettanut. Eli siinä on tuo poikittainen hajonta ja silloin pitää olla pää kylmänä ja pitää olla myöskin ne kohteet, joiden kautta tulla. Ja nyt Raasakka tuli hieman sillä tavalla, ei nyt sanota toivotaan, mutta vähän siinä keskihahlossa ei oikein kummallekaan rastille ja korjaus väärään suuntaan. Tilanne etenee 8,4 nyt odotukseen Saarni Rastille. Kärkisuunnistajia. Onko tässä välillä tapahtunut jotain? 7 joukkuetta 25 sekunnin sisällä, sitten minuutin tauko ja 3 joukkuetta puoli minuuttia ja sitten Tampereen Pyrintö. Ja sieltä tulevat suunnistajat nyt pienten kuusten takaa ja taittavat tälle pienelle kumpareelle. Ja kyllä Iida Haapala sieltä päättäväisesti tulee nyt kuvasta katsottuna vähän vasemmalta puolelta. Ja siinä nyt taustalla 15 Syrjäten Nykvaan. Klara Bori tekee todella hyvää osuutta. Sitten maalin Nagervi Kristiansson, Jeppo Göteborg. Göteborg Majorna. Ja sitten nähdään, miksi Westerviks ei ollut tuossa letkassa. Ai. Ajautuu siinä aika raakasti pitkäksi ja semmonen minuutin pummi tuohon rastille ja sehän tarkoitti sitä, että hän tippui tuosta kärkiryhmästä ja voi olla, että sai jo seuraa siihen. Siellähän ei hirveän kaukana sitten seuraava porukka ollut. Kadotti siinä tuntuman ja nyt 5 joukkuetta on käynyt ja edellisellä väliaikarastilla siinä oli vielä myöskin UK Koore ja Vilma von Krusensaara. Nyt en nähnyt tuossa, että kävikö Koore tuossa rastilla. Olisiko sitten leima jäänyt kirjautumatta? Jos katsot sieltä GPS:n perusteella, onko mitään havaintoa, onko hänkin sitten sortunut virheeseen? No pian se nähdään. Mielestäni siinä ei kyllä ollut kuin 5 joukkuetta. Koore pienen virheen kautta meni siinä. Oletettavasti on tässä seuraavassa porukassa kuitenkin. Pian se selviää. Sieltä tulee numero 20, Iktiisa. Aleksandra Hornik on tottunut Suomessa suunnistamaan ja Iktiisalla on yksi viestikä osakilpailun voittokin tuolta muutaman vuoden takaa. Ja sieltä kaartaa ensin kumpareen toiselta puolelta Westerviks UK ja kyllä siinä on myöskin nyt UK Koore ja siihen on noussut Veera Klemetteen Suunta Jyväskylä. Hänellä tuo aikaero kärkeen pysynyt aika lailla tuossa samassa minuutti 20, minuutti 40 välillä ja on nyt poiminut siitä edestä tämän pudonneen ryhmän kiinni sekä Iktiisan, joka oli siinä yhdessä
Pekkelaaket ja Suunta Jyväskylän kanssa ja nyt nimenomaan taas Pekkelaaket puuttuu tuosta ryhmästä. Eli kyllä siellä tapahtuu niskasen hajonnolla koko ajan. Yksittäisiä joukkueita tippuu pois näillä virheillä, mitä me on nähty, ja sehän on vaan mielenkiintoista. Kärkiryhmä on harventunut tämänkin osuuden aikana aika paljon. Uko Linee, Tampereen Pyritö. Ja IFK Lidingö on seuraava kolmikko ja siihen sieltä pyrkivät myöskin nyt. Hiiden kiertäjät Virna Pellikka siinä viimeisimpänä tulossa. Ja siinä oli myös Paimion Rasti. Paimion Rasti, näin. Siinä on jälleen hyvä ryhmä koossa. Hiiden kierteero 2.39. Pellikka kulkee käytännössä aivan kärjen vauhtia tällä hetkellä. Tekee hyvää osuutta. Muutama sekunnin hitaampi on ollut Miljan vääntäjä, eli siinä mielessä yhtä matkaa tässä ollaan tultu. Tällä hetkellä tuon osuuden nopein tähän mennessä on ollut Klara Pori 53.06. Parisenkymmentä sekuntia Haapalaa ja Agervi Kristiansson vielä nopeampi. Tässä nähdään tätä kärjessä etenevää ryhmää leimaamassa jo seuraavilla rasteilla. Tämmöiseksi jonomuodostelmaksihan tämä on mennyt ja se kuvaa tietysti sitä, että siellä edessä pidetään kovaa vauhtia ja voi olla, että näillä viimeisinä tulevilla joukkoilla voi olla jo pieniä seuraamisvaikeuksia. Aletaan pikkuhiljaa tässä lähestyä jo näitä lentokentän kulmia. Siinä ei ole käyrää tuolla alueella, missä hetki sitten juoksukamerassa piipahdettiin kärjen mukana, ja tästä lähestytään vielä tuon yhden väliaikarastin kautta sitten viimeistä ja vaihtoa, ja siinä ollaan nyt Aho-rastilla tuon Kymin lentokentän kiitoradan aivan päässä. Yleisö pääsee myöskin seuraamaan tuolta aitojen takaa ja kannustamaan omia suosikkejaan, ja sieltä jostain koivikon keskeltä hetken kuluttua sitten sukeltavat naiset tähän 9,3. Seuraatte siis Venlojen viestiä Kotkasta, Kymin lentokentältä, Kotkan moottoriurheilukeskuksesta. Sadesäässä on tänään kisailtu ja tuollaista pientä ripeksintää on edelleen, vaikka onneksi rajuimmat sateet ovat kuitenkin tässä vaiheessa pysyneet poissa. Viime vuoden voittaja IFK Göteborg on hyvin pelissä mukana ja heillä sitten seuraavalle osuudelle on lähdössä Johanna Selvik Löven sisko aloitti viestin. Kalevan rastilla erittäin kokenut Marika Teini, joka varmasti on mieluisassa paikassa nyt, kun pääsee tuohon kolmannelle osuudelle sitten petaamaan ankkuri Elisa Mattilalle asemia. Mutta kyllä siellä vaarallisia joukkueita on. Nyda Alens muun muassa, jolla ankkurirastin aikanaan Victoria Heistad Björsta. Sieltä jostain aidan kulman vierestä Pöheiköstä odotetaan tämä kärkiryhmän sukeltavan ihan näillä näppäimillä esille. Kuvissa nähtiin, niin jonossa siellä mentiin. Jonossa varmaan tullaankin. Sinivalkoiset värit sieltä lähestyvät ensimmäisenä ja se tarkoittaa sitä, että hallitseva Venlojen-viestivoittaja IFK Göteborg ja Malin Agervi Kristiansson, tanskalainen maajoukkuesuunnistaja, joka tuossa maailmancupissa nappasi palkintopallin sijaan sprintissä ja on kyllä nostanut tasoaan ja pyrkii tässä vaiheessa sitten vielä juoksuvoimaisena tekemään eroa, jotta saa lähetettyä seuraavan osuuden viestin viejän jopa pienellä kaulalla sitten tuonne kolmannelle osuudelle, mutta hyvin pistävät kampoihin niin Anne Dyrkoon kuin Iida Haapala. Siinä taistelee irvistäen Klara Bori, sitten Sabina Aumo, Göteborg Majorna viestinviejä, mutta ollut myöskin Suomen maajoukkueessa mukana niin nuorten sarjoissa kuin tuolla aikanaan maailmancupissakin ja tavoittelee varmasti uralleen vielä nostetta. Ja tosiaan viimeisenä siinä numero 15 oli Klara Bori ja Södertelje Nykvar Orientering. Kakkoryhmä lähestyy myöskin. Hännän mitta GPS-kuvassa on 30 sekuntia ja seuraavaksi saadaan tuonne kiitoradalle sitten Kåre Iktiisa Westervik sekä Suunta Jyväskylä Veera Klemettinen. Hahmo mielestäni tuolla puiden lomassa vilkahteli, ei ole aivan nyt tässä tämän kolmikon tuntumassa. Edellisellä väliaikarastilla. Ero on itse asiassa kaventunut hieman tähän. Niin, edellisellä väliaikarastilla se oli 1,5 minuuttia, nyt se on 1.12, kun Von Krusensaarna siitä ensimmäisenä leimaa.
Pitkään Westerviks UK Lucy Diditsova piti kärkipaikkaa, mutta hänet ajettiin lopulta kiinni ja sieltä näkyivät Veera Klementtisen jalat, eli jonkun verran Suunta-Jyväskylän nainen on joutunut taipumaan, kun kärkisuunnistajat ovat lähestymässä jo viimeistä rastia, joka on tuollainen, onko se nyt sitten sellainen hiiden kivi tuossa motocross-rata-alueella. Hyvin haastava suunnistusalue siinä mielessä, että siellä kulkee näitä crossiratoja, uran pohjia serpenttiinimuodoissa ja sitten välissä on tuollaisia ei-luontavia kumpareita ja tämä on myös kartoittajalle hankala alue, mutta kyllä Janne Weckman tästä hyvin luettavan on saanut samalla kun kärki on viimeisellä rastilla ja kyllä Malin Agervik Kristiansson haluaa voittaa tämän kakkososuuden ja tuoda viimevuotisen ykkösjoukkueen kärjessä vaihtoon hetken kuluttua. Tässä on juoksuvoittoinen loppu tällä radalla, niin siinäkin pystytään kyllä tekemään vielä jonkun verrankin sekunteja joukkueen hyväksi. Ja niin kuin nähdään, niin Agervik Kristianssonilla on koko ajan tosi voimakas askel ollut tässä kuvissa ja hän tekee aika paljon hyvää joukkueelle nyt tällä hetkellä. Ja tuota viitoitettua reittiähän näillä venlojen osuuksilla on tuollainen 850 metriä, eli ensin mennään sinne koolle se puolisen kilometriä ja sitten tämä loppuveto, se on vielä ihan useita satoja metrejä ja siitä aikaeroa kertyy. Kenellä on voimaa kintereissä ja kyllä näyttää siltä, että Göteborgin suunnistajalla sitä askeleen iskua riittää. Siitä tullaan tuota loppusuoraa, josta aikanaan lähdettiin tähän kilpailuun liikkeelle kaiken kaikkiaan se 1500 joukkuetta ja nyt toiseen vaihtoon hallitseva mestari saapuu kärkipaikalla. Toki siinä aivan tuntumassa tulevat seuraavat ja hieno osuus Iida Haapalalta varmistaa koko ajan asetelmat, että Kalevan rasti pysyy mukana. Marika Teini odottaa vaihtopuomilla, pääsee 15 sekuntia Kjellvik Löövenin perään hetken kuluttua tuonne osuudelle. Ja kolmantena vaihtaa upeasti numerolla 44 siinä. Nyt ei saatu tuota leimaustietoa jostain syystä. Nydalensin tieto siitä tuli, mutta samoilla sekunneilla siinä Iko Hope, Husqvarnan Isa Envall sitten leimasi. Sabina Aumo tuo Göteborg Majorna viestiin seuraavana. Aikaero hänellä 43 sekuntia. Ja samalla kun sieltä tullaan kohti vaihtoa, niin me menemme haastatteluun kuulemaan sitten toisen osuuden kärjen kulmisia. Malin Agervik Kristiansson, nu är IFK Göteborg igen i ledningen. Hur nöjd kan du vara om din prestation? Ja, jag är nöjd. Jag tycker jag pushar där jag vågar och så tar det lugnt där jag känner att jag måste. Och ja, det är några ställen jag blir lite räddad av de andra, så lite tur ska man ha med sig också. Okej, nu är ni i ledningen. De vann i år, ni vann i 2 mila. Men ni har inte Simona Aebersold på sista sträckan alltså. Men hur ser ni era chanserna? Nej, men vi saknar både Sara och Simona och flera av våra juniorer som har varit med i första och andra laget på det senaste, så det är klart det är lite svagare lag. Men kanske framförallt blir det väl tredje laget som drabbas då, för vi är så många som ändå är duktiga, så jag tror vårt första lag har riktigt goda chanser om Johanna och Sanna bara får till det jag vet de kan. Tack så mycket. Tack så mycket. Siinä Agervik Kristiansson oli toki hyvin tyytyväinen omaan suoritukseensa ja pyrki siellä välillä ottamaan vähän rauhassa ja jonkun verran oli tuuriakin mukana. Sitten kysymys siitä, että kun Ebersold ei ole joukkueessa, niin mitä se vaikuttaa. Ehkä joukkue on vähän heikompi, mutta heillä tuota materiaalia riittää jopa 3 hyvään joukkueeseen ja siinä mielessä taitavia suunnistajia, kovia urheilijoita ja luottaa siihen, että myös sitten jäljellä olevat Johanna Kjellvik Lööven sekä Sanna Fast vievät viestiä
upeasti myöskin loppuun saakka. Vaihtoon on saatu joukkueita lisää, eli Uko Koore vaihtoi siellä 6-1-30 kärjen takana, sitten Iktiisa Westervik siinä perässä ja suunta Jyväskylä joutui lopussa hieman taipumaan siinä. Overa Klementtinen ja lähetti Pihla Häkkisen nyt tälle kolmannelle osuudelle. 2.18 tuli lopulta eroa suunta Jyväskylällä kärkeä tässä toisessa vaihdossa. Taustalla hiidenkiertäjät siellä 11, Virna Pellikka ohitti vielä siinä Tampereen pyrinnönkin ja Enni Alava vaihtaa 3.26 kärjen takana siellä 12. Tuossa ilmeisesti nyt jotain on sitten tuon IKHP Husqvarnan kanssa. Siinä nähtiin kuvissa, kuinka kartaterinelläkin oli hämmennystä ja odotellaan sitten rauhassa, mikä tilanne siitä saadaan. Iida Haapala lähti toiselle osuudelle semmoinen 2.30 kärjen takana, mutta kärkikahinoihin Kalevan Rastin nostit. Ja itselläsikin on ollut kuitenkin myös sitä sprinttisuunnistuspanostusta, niin tämähän kulki hyvin myös metsässä. Tää kulki ihan mukavasti, tai en mä oikeastaan kulusta niin tiedä, jotenkin sain niin intensiivisesti keskittyä suunnistamiseen ihan alusta loppuun, että jotenkin yritti vaan lukea koko ajan tosi tarkasti karttaa, ei siinä paljon muuta ehtinyt miettiä. Mitkä siellä oli sellaisia vähän vaikeimpia paikkoja tai kohtia, minkä kanssa piti olla tarkkana tänään? No, musta tuntuu, että niinku koko ajan sai ainakin kompassin kanssa olla tosi tarkka, että ehkä semmoinen tuntuu, että niinku koko ajan piti suunnistaa hyvin, vaikka näkyväisyyskin oli paikoin hyvä, mutta sit se vaihtelee niin paljon ja aika nopeastikin, niin sai kyllä lukea tarkasti karttaa. Ehditkö huikata mitään Marika Teinille, kun lähetit hänet kolmososuudelle? En ehtinyt. No, se oli hyvä, nopea vaihto. Teillä näyttää tällä hetkellä joukkueen kannalta hyvältä tilanne. Minkälainen latautuminen teillä on ollut? No, meidän joukko on kyllä tosi hyvin valmistautunut ja ollaan porukalla kyllä läpi talven ja kevään ja nyt kesän pohdittu vanhoja kartteja ja mahdollisia reitinvalintoja ja sitten varmaan kaikki muut meidän joukkueesta on tähän metsään vielä enemmän panostanut kuin minä, että ehkä itse vähän jännitetään, että miten metsässä kulkee, mutta nyt meillä on onneksi kova loppu. Hyvä, kiitokset Iida. Mene jännäämään, mitä kaksikko vielä tekee. Kiitos. Se oli tärkeä osuus kyllä Kalevan Rastille ja Iida Haapala suoriutui siitä varsin mallikkaasti. Ja kyllä näin tuo tulospalvelu näyttäisi, että IKHP Husqvarnalla olisi tullut hylkäys ensimmäisellä osalla Sara Granstedt. Tulospalvelu näyttää hylkäys ja sen takia tuossa tulosgrafiikassakaan tuo joukkue sitten ei ollut enää näkyvissä. Mutta koko ajan saadaan lisää toiseen vaihtoon joukkueita. Poimitaan tuolta suomalaisia. Paimion Rasti siellä 14, Milja Väätäjä 3.57 kärjestä, sitten Helsingin suunnistajat heti perässä siellä 15, suunta Jyväskylän kakkonen upeasti siellä 16, Florence Hanauer toi viestin Kaisa Klementtisen 4.22 kärjen takana, Lapua Virkiä 21. Rastikarhut 23. Siinä suomalaisjoukkue tässä vaiheessa kilpailua. Ja 26. joukkue oli NTNUI 5.15 kärjen takana, vaihtoi Oda Schelle lähettäen Lotte Jauhojärvi Markussenin sitten tälle kolmannelle osuudelle, joka on tämän kilpailun lyhin, tuo ainoastaan 6 kilometrin osuus ja sillä pohjustetaan asetelmat ankkuriosuudelle. Antti Harju, nähtiinkö tuossa kakkososuudella mitään kovin erityistä, muutamia virheitä ja pelistä putoamista? Veera Klementtinen, pieni takaa-ajoasema kärkeen ajatellen, mutta miltä sinun mielestäsi nyt teidän juna on lähtenyt käyntiin? Eiköhän se ihan ok ole lähtenyt käyntiin. Itsellä oli ihan ok suoritus, pikkusen olisi saanut olla enemmän vauhtia, mutta oli niin yllättävän möykkyistä maastoa. En vaan päässyt kovempaa. Joo, Pihla Häkkistä jututin eilen ja hän sanoi, että te olette valmistautuneet aika hyvin kyllä tähän, eli yllätyksiä silti riitti. Kyllä. Odotin ehkä, tai en tiedä, yllätti. Tiukkoja paikkoja oli, haastavia rasteja. Missä kohtaa itselläsi oli tänään ehkä hankalinta? Ei ehkä mitään yhtä paikkaa. Koko ajan sai olla tarkkana, että menee oikealle hajonnalle ja ottaa oikean uran. No hei, teillä oli Tiiu Miilassa hienosti se kolmossija.
oliko jännitystä lähtiessä tähän vai vapauttiko se vähän niin kuin tunnelmaa? Hyvillä mielin me lähdettiin taas uuteen kisaan. Toivotaan parasta. Luotto on kova viimeisiin osuuksiin. Kiitos Veera. Kiitos. Siinä kuultiin Veera Clementisen kommentteja. Niin, ota Antti vielä kiinni siihen, mitä kysyin ennen haastattelua. Miten näit tuo kakkososuuden? No siinähän pienillä virheillä pudottiin pois ihan tuosta terävimmistä kärkikamppailuista. Muun muassa Westervikiltä nähtiin tällainen. Tämä on pitkälti sen tyyppinen maasto ja rata, mitä tässä Venlat juoksee, että virheet ei tule kauhean suuriksi, mutta niitä on aika hankala juosta enää kiinni sen jälkeen, kun ne on tehty. Eli kyllä tämä on vähän tämmöistä pudotuspeliä ollut tämä viesti ja kärkiryhmä on siinä harventunut. Siellä meidän iloksi toki Kalevan Rasti edelleen hyvin mukana siinä kamppailemassa Göteborgin kanssa ja kolmas osuus näyttää nyt sitten suuntaan, että minkälaiset ne asetelmat on siinä ankkuriosuudella. Ja tällä toisella osuudella nopein oli maalin Akeveri Kristiansson, parikymmentä sekuntia Iida Haapalaa vauhdikkaampi ja mentiin jopa ratamestarin arvion alle. Ja tilanne toisessa vaihdossa, IFK Göteborgin johdolla mennään, mutta Kalevan Rasti, Iida Haapala vain 13 sekuntia kärjestä kakkossijalla ja suunta Jyväskylä löytyy sieltä 9, 2.18. Eivät erot ole vielä revenneet mitenkään mahdottomiksi ja tästä saadaan varmasti nyt jännittävä kilpailu. Hiidenkiertäjät ehdoton positiivinen yllättäjä tähän vaiheeseen kilpailua. Pyrintö siellä 12, sitten Paimion Rasti Helsingin suunnistajat, suunta Jyväskylän kakkonen sijoilla 14-16. Ja 30. joukkue Espoon suunta. Liisa Raasakalla oli hieman mollivoittoinen tuo osuuden toinen puolisko ja nyt eroa on lähes 7 minuuttia ja sieltä on hankala nousta enää tuonne kärkisijoille. Huippusuunnistajien menoa täällä tiukasti TV:ssä seurataan, mutta kyllä täältä Jukolasta ja Venloista löytyy aina myös paljon muidenkin lajien huippuurheilijoita tai ex-huippuurheilijoita. Tällaiseksi voisi kai sinua Essi Sainio, entinen jalkapalloilija, tituleerata. Kyllä voi tituleerata. Olit tosiaan oman joukkueesi avausosuudella Venloissa. Miten kulki? Oliko siellä tasaista nurmikenttää tarjolla? No ei ollut ihan semmoista samettia, mutta oli ihan juostavaa maastoa ja tosi mielenkiintoista maastoa ja vähän piti katsella, että mihin sitä jalkaa laittaa, mutta eteenpäin päästiin. No niin, kerrohan vähän teidän joukkueesta. Millä porukalla olet mukana? Pohjois-Aakan yhteiskoulun henkilökunnan tämmöinen koottu joukkue. Meillä on 3 Venla-joukkuetta ja 2 Jukola-joukkuetta ja näillä mennään. Niin, mutta sinä aiot juosta myös paitsi tämän Venlat, niin Jukolaan sitten teillä. Tämä oli niin vaan alkulämmittely sinulle. Niin. Joo, tämä oli vähän semmoinen maaston katsastus, että Jukolassa sitten tykitetään 3. osuutta ja meillä on ihan hyvä ankkurikin tiedossa, niin Morten Puuström. No niin, kuules Essi, kun katsotaan vähän noita tuloksia, 7,7, 7,9 oli toi avausosuus piirretty karttaan, 24 minuuttia kärjestä. Se on ollut ihan reipasta vauhtia. No kyllä, siinä muutamaa letkaa jäi vähän silleen, että ajattelin, että pitäisi vähän pistää hanaa ja yritin sitten ohitella, mutta omille suunnistustaidoille mun mielestä ihan sellainen varteenotettava suoritus. Miksi sinä olet alkanut harrastaa suunnistusta? Mikä siinä kiehtoo? No ehkä siinä oman uran jälkeen on ollut avautunut mahdollisuus kokeilla lajia kuin lajia, niin eikä ole tarvinnut huolehtia siitä, että missä kunnossa ne jalat on sitten viikonloppuna, kun ei ole pelejä. Niin sitten avautui viime vuonna mahdollisuus lähteä Pohjois-Aakan yhteiskoulun mukana tänne Jukolaan ja Mikkelissä käytiin ja se oli kyllä ehkä yksi elämän parhaimmista kokemuksista, niin halusin sitten ehdottomasti uudelleen ja kyllä rastin löytäminen, niin se tuo kyllä melkoista iloa elämään. Okei. Kelle voisit suositella suunnistusta? Kyllä mä suosittelen sitä ihan jokaiselle sukupuolesta tai iästä riippumatta, että se niin kuin täälläkin nähdään, että täällä on huippuja, mutta sitten täällä on myös vaikka jalkapalloilijoita ja täällä on monenlaisia ihmisiä ja sosiaalisilla taidoilla pärjää tuolla mettässä aika hyvin. No kuinka haastavaa sinulle on ollut toi kartan lukeminen ja sen opettelu? No mä väittäisin, että mä pystyn lukemaan karttaa ihan hyvin, mutta kyllä siinä on vielä tekemistä.
Ja mulla on suuri kunnioitus suunnistusta kohtaan ja se on niinku, siitä ehkä tulee myöskin se, että en halua missään nimessä sanoa, että olisi mikään erikoisen hyvä suunnistaja, mutta tsempillä mennään. Kehittyvä. Kyllä, kehittyvä. Essi, pakko vielä kysyä, jalkapallo MM-turnaus on menossa. Kuka on sinun mestarisuosikki? No mun suosikki on Espanja ja toivotaan, että he menee pitkälle. Noniin, ja sinulle toivotaan oikein pitkää ja menestyksekästä ensi yötä sitten vielä Jukolan Kiitos, parissa. tässä on Kiva, 12 kiitos. tuntia aikaa palautua. Kyllä, hyvä palautumisaika. Ja tästä siirretään jälleen selostajille puheenvuorot. Ja kyllä Essi Sainio suoritus tuolla osuudella. Kilometrivauhti 9.34 ja puhutaan siitä, että silloin kun mennään alle 10 minuuttia kilometrillä, Antti, niin kyllä se on ihan kunnon etenemistä maastossa. Ja hyvin jatkuu siellä Pohjois-Hakan yhteiskoululla Anu Oikkosella. Sijoitukset ovat nousseet tällä hetkellä siellä 434. Joo, kyllä siinä ihan kilpaa on suunnistettu. Näin voisi sanoa. Tässä odotellaan nyt kolmannen osuuden kärkeä hetkenä minä hyvänsä ilmestyy ja tuolla taustalla taitaa jo näkyä ja siinä Kalevan Rastin Marika Teinin hahmo. 2,5 kilometriin Vainion Rastille. Kalevan Rasti johtaa kilpailua. Ja sinne lähtee nyt aivan eri suuntaan kuin muut Marika Teini ja on yksin tässä vaiheessa. Kalevan Rasti on karannut, mutta kuinka paljon? Nyt sekunnit juoksevat muille tappiota. Kalevan Rastille sitä hyvää etumatkaa. Tämän me halusimme nähdä tässä vaiheessa. Sitä suomalaisvoittoa, sitä janotaan. Vuonna 2010 viimeksi Tampereen Pyrito on voittanut Vellojen Viestin. Se edellinen suomalaisvoitto on niinkin kaukaa ja kyllä tänään olisi se aika ja se hetki. Ja onko se nyt Kalevan Rastille sitten kääntymässä? Vielä on liian aikaista spekuloida sitä, mutta nyt näyttää hyvältä. Joo, siinä kärjessä lähtenyt IFK Göteborg on jäänyt johonkin matkalle. Marika on avannut tosi vahvasti tämän osuuden ja saanut itselleen jo melko turvallisenkin etumatkan tässä kohta toista minuuttia nyt, eikä muita joukkueita vielä näy. Ja siinä samassa tietysti oli myöskin Nydalens, Göteborg Majorna, Södertälje. Eli nämäkin joukkueet kuitenkin tuntumalla vaihdossa. Ja nyt jo minuutti 15 sekuntia ja Metsä ei ole hiljainen, mutta se on hiljainen kolmannen osuuden suunnistajien osalta. Ja nyt näkyy sinivalkoiset värit. IFK Göteborg on tulossa sieltä. Johanna Selvik Lööven tuo nyt viestiä. Sisko Eerika aloitti, kuten aloitti Tiumiilassa, mutta nyt on Marika Teini rautaisella osaamisellaan ja kokemuksellaan. Euroopan mestari on jättänyt nyt Göteborgin, on jättänyt Nydalenin ja Iktisako on noussut siinä jo neljänneksi kyllä. Siinä on Iktisan Hanna Sudol. Sitten UK Kåre, Elsa Kaippe, Södertälje Nykvarn, Hillevi Svärd. Tuttuja suunnistusnimiä edellisellä osuudella oli Bori ja nyt Svärd, Ruotsin maajoukkueen naisia aikanaan. Ja sitten nähdään Antti tuo selitys aikaerolle. Ajautuu siinä vasemmalle IFK Göteborgin juoksija ennen Rastia ja äkkiä ne sekunnit juoksee. Hän oli ehkä minuutin päässä Marika Teinistä käytännössä, mutta tuossa tuli kuitenkin aika karkea virhe ja tästä syystä Göteborg sitten noinkin kaukana. Marika on ollut puolisen minuuttia seuraavaksi nopeinta. Iktisan Hanna Sudolia vauhdikkaampi tähän Rastille ja esimerkiksi juuri nähty IFK Göteborgin juoksija tai hänen virheensä, niin 2 minuuttia melkeinpä hitaampi kuin Marika Teini tähän asti. Ja vaihdosta on tultu kuitenkin noin 15 minuuttia ja no emme laske tasaisen vauhdin taulukkoa, se olisi epäreilua, mutta kyllä nyt on väkevä alku kertakaikkisesti Kalevan Rastilla tälle kolmannelle osuudelle. Sitten Göteborg Majorna edelleen jatkaa hyvin 7. Siinä vähän pitkään katsoo Anna Taksdal, mitä tehdään. 3:09 ero. Mutta tuleeko sieltä pieni varmistus Kaaroset yläkautta? Tuo on inhottava rinne. Siinä on tiheikköä, siinä on kivikkoa, ei juuri selviä kohteita. Joo, Marika Teini ajautuu vähän tonne liian ylös. Saako kiinni? Siitähän tässä nyt kaikki on kiinni. Tuossa hänen oikealla puolellaan paistelisi tuo avokallio varmaankin vähän tällaisen kuusikon takana, että siihen ei pääse nyt kiinni ja veikkaan, että nyt tämä soistuva
mitä Marika jo tapaili tuossa, ja seuraavana tämä avokallio ja laskeva jyrkkä rinne rastille, niin se pienentää vähän tätä muodostumassa ollutta virhettä, mutta auttamatta puolisen minuuttia ainakin tuossa meni hukkaan. Hän käänsi sinne vasemmalle, siinä tuo sininen pisteviiva, tuollainen suojuotti, eli pieni vesinoro sieltä soistuva jatkeena. Ja oli lähdössä aika väärään suuntaan, mutta siinä vilkaisi ilmeisesti kompassia ja katsoi, että nyt pitää lähteä eri suuntaan. Suunta Jyväskylä, Pihla Häkkinen nyt 8. 4 ja 10 on aikaero, eli parisen minuuttia hänellekin tullut lisää. Kulkee aika lailla samoja vauhteja nyt IFK Göteborgin kanssa osuusaikoja verrattaessa. Ja sitten Westerviks UK. Viestiä vie Leena Eliasson-Lööf. Edellisen kerran, kun täällä Vehkaiden Veikot järjesti Jukola ja Venloja viestiä 2011, niin hän oli voittajajoukkueen ankkuri. Eli hänellä on kyllä kokemusta siitä, miten Kymenlaakso suunnistetaan ja voitetaan. Ja kyllä Teini selättää tuon rastin. Voimme huokaista helpotuksesta. Takaajat onnistuessaan saavat hieman pienennettyä tuota aikaeroa, mutta se oli tärkeä ja hallittu korjaus, aivan ehdottomasti. Nyt on totta kai tärkeää Marika Teinin osalta, että hän saa taas hyvä rytmin päälle. Oli tosi vahva tuo hänen alkuosuus. Tämä vähän katkaisi sitä fokusta, ehkä tämä virhe tuohon vitoselle, että nyt nähdään, että miten tämä lähtee tästä hänen osaltaan jatkumaan, mutta pientä epävarmuutta nähdään myös tällä seuraavalla porukalla, että tuossa on aika avoin maasto ensin ja sitten just ennen rastia tulee semmoinen todella synkkä kuusikko, minkä läpi pitää vaan mennä ja uskaltaa luottaa siihen. Vasemmalla aika jyrkkä tuommoinen kallion seinä, mihin ehkä pystyy pikkusen nojata rastia lähestyessä. Uko Tiissaren käy siellä 13, 5.27 on Josefin Kärlundin ero kärkeen. Siinä häntä ennen suomalaisjoukkueesta Tampereen Pyritö Paimio Rasti ja nyt Helsingin suunnistajat. Emilia Tala avannut varsin hyvin. IFK Göteborgin kakkosen Klara Axelsson siinä. Ja saadaan myöskin UK Koore. Ei anteeksi, Lapua Virkiä tietysti. Emmi Hietalahan siinä tuli nuori suunnistaja 5.55. Ja sitten Halden. Mutta Haldenin kakkonen Svetlana Mironova. Näimme jo aloitusosuudella, kuinka Haldenin ykkösellä oli hankaluuksia. Rastikarhut, porilaisjoukkue nyt 18, 60 on Anna Moilasen ero. Ja kyllä tuo Marika Teini alku, se on kyllä kaikki muihin verrattuna ollut hurja. Eli samalle minuuttiluvulle ovat päässeet ainoastaan Iktiisa ja UK Koore. Eli Hanna Sudol ja Elsa Kaippe. Sitten saadaan Lotte Jauhojärvi Markussen ja Trondheimilaisjoukkue NTNUI. Jauhojärvi Markussen on tanskalaissuunnistaja. Ja suunta Jyväskylä kakkonen myöskin huippuvedossa. Kaisa Klementtinen, Benke Lagets, Nydalensi kakkonen. Ja hiidenkiertäjä Toora Kaikkonen on joutunut hieman taipumaan nyt tässä alkuvaiheessa. 6.50 ero, kun se vaihdossa lähtiessä oli 3.13. Tässä nähdään, että tämäkään porukka ei ihan täysin virheettä selviä. Nydalen, Göteborg ja Koore tulee ihan kohtuu hyvin rastille, mutta Iktiisalla eniten ongelmia. Södertäljekin käy siellä aika kaukana hakemassa rastia. Iktiisa ei vieläkään tiedä. Hanna Sudol viestinviejä ei vieläkään tiedä missä on ja Södertälje koukkaa nyt sitten rastia tuolta ympyrän välittömästä läheisyydestä. Tuossa on, niin kuin mainitsin, niin todella heikko näkyvyys just ennen rastiympyrän tulemista ja ei ole helppo paikka. Aika dramaattinen nyt tämä 5. rasti kyllä tällä kolmannella osuudella. Ja siellä taustalla nähdään vähän vasemmalle ajautuu tuo seuraavakin porukka, missä muun muassa Tampereen Pyrintö ja Paimion rasti. Haetaanko siinä sitten vähän parempaa juoksuväylää ja vähän tuo rinne ikään kuin karkaa sieltä oikealta puolelta. Tässä tuo 2,5 kilometrin tilanne ja nyt ne erot ovat pikkuhiljaa sitten repsahtaneet, kun 10. joukkue on 4,5 minuuttia. Eli siinä tuli sitten reilusti minuutin verran lisää tuolta vaihdosta ja pitkälti se johtui siitä, että Marika Teinin isku tähän alkuun oli hyvä. Ja nyt me odotamme sitten seuraavia tietoja Kalevan rastista. Ja onko niin, että siinä etenee juuri kuvissa, hienosti ilmakuvissa Marika Teini. Nainen, joka kauden alussa oli mukana tuolla sprintin maailmancup-kiertueella, mutta Sveitsin kisojen jälkeen totesi, että eiköhän sprintitala riittää ja keskittyy nyt metsämatkoille. Kalevan rasti on tässä kotimaisessa viestiliigassa mennyt voitosta voittoon 3 ensimmäistä osakilpailua ykkössija ja
se on varmasti kasvattanut myös sitä itseluottamusta. 2 viikkoa sitten Kouvolassa oli tuo edellinen kilpailu ja Marika Teini, kuten todettua, nyt varmasti mukavuusalueellaan tällä osuudella tekee tällaista keskimatkan suunnistusta väkevällä otteella. Pohjustaa Elisa Mattilalle paikkaa päästä lähtemään suurviestin kärjessä. Siinä nähdään Marika Teini hakee vähän omaa juoksulinjaa tuolta oikealta puolelta uraan nähden, että tuossa on runsaasti Venlojen viestille ja myös Jukolan viestille tyypillisesti tuota muuta porukkaa kulkemassa niitä samoja uria, ja se on välillä ongelma näille nopeammille päästä näistä ryhmistä ohitse sellaisessa vähän urarikkaammassa paikassa. Ja tässä nähdään taas virhe tälle rastille. Ai, takaisin tänne dramaattiselle rastille. Leena Eliasson-Löf, Westervik tuosta porukasta ensin pohjoiseen omaa virhettä ja sitten muut saivat homman jengoille. Lopulta myös Söderberg sieltä poistui, mutta nyt on kyllä kokeneella Eliasson-Löfillä aika lailla hankala tilanne ja Westerviks UK on putoamassa nyt lopullisesti kärkikamppailusta. 45-vuotias jo vuonna 2013 M-pronssia ottanut nainen ei kuitenkaan sitten kyennyt selättämään tuota rastia, joka on osoittautunut yllättävän vaikeaksi. 1,5 minuuttia nyt kulunut, eli ei se ainakaan se virhe Teinillä ole avannut taka-ajajille ovea liiaksi. Toki siellä oli vaikeuksia myös muille ja hieman sieltä nyt kuvasta katsottuna vasemmalta, kun lähestyy seuraava. Mitä todennäköisimmin se on IFK Göteborg. Tässä vaikka nähtiin se Marikan virhe, niin yhtään ei ole kyllä nämä joukkueet kiinni saaneet, vaan aika lailla käytännössä samassa. Se ero on kuin edellisellä väliaikarastilla kohtuullisen turvallinen vajaa 2 minuuttia. Sitä on tullut 10 sekuntia lisää. Nyt Nydalens kakkossijalla, Göteborg 3, UK Kåre sijalla 4. Ja jos mietitään jo vähän sitä ennakointia ankkuriosuudelle, niin kyllä tällä hetkellä Kalevan Rasti, Nydalens, IFK Göteborg ovat ne ehdottomasti ne kovimmat, heillä nimekkäimmät ankkurit laittaa tuonne peliin. Ja vaikka Göteborgilta puuttuu todella Simona Ebersold, niin heillä on Sanna Fast, joka vastaavasti ei juossut tuolla Tiiumilla viestissä. Silloin koki, että kun on seudulta kotoisin ja tunsi tuon maaston mielestään liian hyvin, niin ei juossut naisten kilpailussa, mutta oli sitten miesten aloituksessa ja laittoi siellä kyllä aika lailla monta urosta nippuu kyllä listoilla. Joo, ihan hyvin harjoitelleita miehiä laittoi Sanna Fast vatiin siellä avausosuudella, eli puhutaan todella kovan luokan fyysisestä urheilijasta. Sanna Fast on myös Ruotsin MM-sprinttijoukkueeseen valittu, eli jonkun verran on sitä lajia painottanut tässä keväällä, mutta erittäin mielenkiintoiset asetelmat on edelleen, että vaikka Marika Teini pystyisi tuosta lisäämään vielä eroa, niin se on varmaa, että Göteborg lähtee sieltä takaa kovaa liikkeelle. Ja osuudella kuitenkin sitten mittaa aika reilusti, joten paljon voi vielä tapahtua ehdottomasti 9 kilometrin ankkuriosuus. Siinä nähtiin, kun Marika Teini otti hyvin myöskin tuon 9. rasti. Siinä oli tiukka hajonta ja mielenkiintoista on nähdä, mitä tapahtuu sitten, kun tuo taka-ajava kolmikko siihen tulee ja onko siinä sitten eri hajontaa. Sekin sekoittaa pakkaa. Vain 4 joukkuetta käynyt tässä vaiheessa ja nyt jo 4 minuuttia kellossa. Eli se tarkoittaa sitä, että muut eivät pysy nyt samassa tahdissa. Ja kyllähän se selitys nähtiin siinä aikaisemmin, kun sitä 5. rastia etsittiin oikein olan takaa. Ja onko kuitenkin niin, että kaikista kiemuroista huolimatta, niin Iktisa sieltä seuraavana tulee 5. Göteborg Majorna 6. 4.13 ja 4.16 on aikaero näillä 2 joukkueilla nyt johtavaa Marika Teini ja Kalevan Rastiin. Eli sitä on tullut Göteborg Majornallakin se minuutin verran lisää. Tuolla näkyy pyrinnön värit, se oli siinä 4.30 paikkeilla edellisessä väliajassa ja suurin piirtein samaa vauhtia kuin kärki on
Sofi Bachmann noin 15 sekuntia hitaammin kuin Marika Teini tullut tähän näiden väliaikarastien välisen sektorin. Sveitsiläissuunnistaja, joka asui Suomessakin tuossa pitkiä pätkiä muutama vuosi sitten ja oli tuttu näky suomalaisessa kilpailussa ja varmaan siitä on kyllä hyötyä ja ammennusta ja ehkä osin se avasikin hänelle paikan tähän Pyrinnön ykköseen. Punahilkoilla on kova kaarti, josta sitten tuo joukkue pitää valita. Siinä kuvista vilahti hetki sitten pois Paimiorasti Tuulia Wiberg 8. 5 minuuttia kärjestä. Sitten suunta Jyväskylä nyt 9. 5.07, eli minuutti myöskin Häkkiselle lisää tällä sektorilla, mutta sijoitus pysyy kuitenkin edelleen 10 parhaan joukossa. Ja taas jos katsotaan koko osuuden aikaa tähän mennessä, niin ainoastaan Uko Kore, Elsa Kaippe mahtuu Marika Teinin kanssa samalle minuutille. Uko Linné, Södergren, Nykvan Orientering ja Uko Tiissaren ovat seuraavat joukkueet. 5,5 minuuttia heillä ero johtavaan tässä vaiheessa. Ja Uko Linnéllä on kova ankkuri Pia Jangvik, mutta ei hänkään tietysti aivan mahdottomia pysty kiinni ajamaan. Kyllähän huippusuunnistajalle 5 minuuttia on vielä tehtävissä 9 kilometrillä, varsinkin jos siellä edessä sitten sorrutaan virheisiin. Kauniissa männikössä tuollainen pieni kumpare odottaa, kun punamustissa Marika Teini on sitä lähestymässä. Olisiko siinä, Antti, tuollainen rapakivikumpare nyt sitten myöskin, jota tuolla maastossa niitä löytyy. Osa niistä ovat kiven näköisiä, osa kumpareen näköisiä. Tämä on tällainen maatunut malli. Se voisi olla kyllä tässä kuvissa. Rapakivihän on kymenlaaksolainen erikoisuus. Pikkuhiljaa rapautuva kivi, siitä pystyy käsi irrottelemaan paloja hyvässä lykyssä. Ja monesti ne näyttää toiselta puolelta pistekumpareelta ja toiselta puolelta kiveltä. Ja siinä on sitten kartantekijä Janne Beckmanilla ollut työtä päättää, onko kyseessä juuri pistekumpare vai kivi. Takaisin 9. rastin hajonnoille ja siinä tuon L-hajonna, joka tulosnassa tulee ensin vastaan, ovat poimineet Nydalen sekä IFK Göteborg, Uko Kore. Kylmäpäisesti tuo M sitten tuolta myöskin haltuun. Ei ainakaan tämän perusteella nyt mitään isompaa ongelmaa ole ollut, mutta kellohan sen kohta kertoo, miten toteutuksen sujuvuus näkyy, kun päästään itse tuolle väliaikarastille, jossa Kalevan rasti on nyt käynyt jo reilu minuutti sitten. Tässä jälleen tuo maastotyyppi, se muuttuu hiukan, eli näitä kallio-osioita on täällä jonkin verran, ja jos aivan vanhaa karttaa katsotaan sieltä 80-luvulta, niin se kuvaus oli hyvin erityyppistä, ja Janne Beckman on tuota harmaata väriä käyttänyt vähän säästeliämmin kuin tuolloin aikanaan karttoja valmistettiin. Joo, se on kuvausohjelman mukainen kartta, tämä Jannen kartta, eli silloin kun on avointa silokalliota, missä nastari rapisee, niin siinä on sitten tällaisia harmaita laikkuja. Ne erottuu melko hyvin maastossa ja erittäin kova vauhtia toki pystyy pitämään noilla kallioalueilla. Siinä oli kyllä lähtemässä syntymään Iktiisalle virhe ja tuohon palaamme sitten, kun ollaan saatu ensin takaa jo ryhmää tälle väliaikarastille. Saarnirasti 4,6 kilometrissä ja 2 minuuttia täyttyy, joka tietää jälleen hyvää. Muutama sekunti jälleen lisää Marika Teinille ja Kalevan rastille eduksi. Näin leimaavat siinä Sälvik, Löven sekä Kaija Wiesen-Nordhagen sekä Elsa Kaippe sitten vielä UK Koresta viimeisenä tästä kolmikosta. Tämä trendi kun jatkuu vaihtoon saakka, niin hyvältä näyttää Kalevan rastin osalta. Tässä ollaan Kalevan rasti Marika Teinin kyydissä. Hän on tässä loppuradan tasaisilla alueilla tulossa pikkuhiljaa kohti lentokenttää, ennen kuin nähdään vähän siinä kaatunutta puuta, mutta yleisesti aika hyvä juostavuus tuossa. Hänellä oli juuri. Tässä Iktiisa tuli pienen virheen kautta tonne omalle M-hajonnalle ja jäi kyllä siinä nyt Göteborgista aika paljonkin, tuommoisen minuutin verran hukkasi aikaa, ja siinä myös Tampereen Pyrintö Paimion rasti ja suunta Jyväskylä ohitti Iktiisa tällä rastilla.
Suomalaiskolmikko leikkasi edelleen ja samanlainen Ja Linné. vaikeus on Linneellä kyllä. Hän pudottaa nyt tuonne alas liian aikaisin ja on kun käyräväli on 2,5 metriä, niin hän on tuollaisen 5 metriä korkeustasossa liian alhaalla. Ja helppohan tuolla on samaistaa. Siellä on vähän tuota pientä kivikkopohjaa ja matalaa lakeaa muotoa, mutta tätä naista eivät ole tänään kivikot ja laakeat muodot toistaiseksi riivanneet, vaan päättäväisesti puskee Marika Teini tuossa varvikossa eteenpäin. Tuo näyttää tuollaiselta hyvinkin juostavalta maastolta, mutta itse asiassa tuolla on mustikanvarpua paikoin aika korkealle naisilla vielä tuonne lähes polveen. Ja heti kun tällainen ura saadaan alle, niin kyllähän se alkaa maistua se juoksu aivan eri tavalla. Kyllä Marikalla on siinä jonkun edellisen osuuden ura alla ja nyt tuntuu, että vauhti vaan lisääntyi, kun pääsi siihen ja seuraavana siitä sitten tielle ja pikkuhiljaa aletaan sitten lähestymään jo näitä vaihtoalueita. 4,6 kilometrissä odotukseen seuraavat joukkueet ja nyt Tampereen Pyrito on sieltä jo nousemassa. Sofi Pahman tekee hyvää osuutta. Hänen edellään kuitenkin Göteborg Majorna. 4.37. Sitten sieltä Tuulia Wiberg, Sofi Pahman, Pihla Häkkinen. Nyt tämä suomalaiskolmikko parantelee asetelmiaan. Ero 4.45 noin pyöreästi. Se on sama kuin edellisellä väliaikarastilla, eli hyvää kyytiä ovat pitäneet tässä Marika Teini leimaa lentokentän pohjoispäässä yleisörastilla. Siitä ei ole enää sitten kuin muutama 100 metriä tuohon crossiradalle ja viimeiselle rastille. Tuosta saadaan sitten tuosta kiitoradan päästä Ahon rastilta vielä tuo viimeinen tieto myöskin tähän kolmikkoon nähden. Vieläkö se ero muutamalla sekunnilla suurenisi? Tässä on ollut aika fyysinen sektori. Joo, ja oli pieni tähän rastille 12, pieni reitinvalinta eroavaisuus. Marika Teini tuli hieman suoraviivaisemmin tätä väliä, ja kun tämä porukka kiersi vähän paremmin juostavia reittejä, mutta pidempiä, niin jännä nähdä tuossa väliaikarastilla, että mikä se tilanne nyt on. Tuskin hirveän isosti on muuttunut. Ja siellä pyritään nyt asetelmia parantamaan. Se numero 25 UKK Elsa Kaipe ohittaa Nydalensin Kaija Wiesnes Nordhagenin ja näyttää vielä aika pirteältä. Vastaavasti ehkä tämä Nydalensin suunnistajan askel on jonkun verran raskaampi. Myöskin siinä tietysti vähän tuo juoksijan koko ja tekniikkakin siihen vaikuttaa, mutta kyllä nyt näyttää siltä, että sieltä Kaippe lyö lisää vauhtia ja pyrkii pääsemään Selvik Löövenin peesiin vielä kiinni ja vastaavasti Wiesnes Nordhagen kärsii tällä hetkellä. Suunnistusvaikeuttahan tässä ei enää ole, eli nyt lähestytään polkua pitkin ja sieltä aukeaa tuo kiitoradan pää. Ja tässä nähdään, kuinka numero 1 rinnassaan IFK Göteborg nyt leimaa ja pikkusen on sitten pienentymään päin. Eli nyt saatiin lohkaistua sitten sellainen 20 sekuntia Teinin edusta pois tähän rastille. Siinä saattoi olla se pieni reitinvalintaero, jossa oli juostavuudessa aika merkittäviä eroja, niin Marika Teini ehkä menetti siinä tuo 20-25 sekuntia, ettei hänen vauhtinsa ole kyllä hyytynyt. Yhtä vahvaa se on edelleen kuin siellä alkumatkasta. Ja kannustus kuuluu, kun Marika Teini lähestyy kohti viimeistä rastia, tuota isoa kiveä crossiradalla ja siitä alkaa loppuviitoitus. Ja nyt Elisa Mattila odottaa siellä paikkaa päästä taistelemaan Vellojen Viestin voitosta. Eihän Mattila ensimmäistä kertaa ole pappia kyydissä. Silloin Lahden suunnistajissa hän oli jo tässä paikassa ja teki silloin todella upean suorituksen Kauhavalla. Mutta tähän kilpailuun lähdettäessä Kalevan rasti oli se ennakkosuosikki ainakin suomalaisjoukkueesta ja yksi kovimmista haastamaan naisten viestisuunnistusta viimeiset vuodet hallinnutta IFK Göteborgia. Ja nyt pääsee kyllä hienossa, mutta kovassa paikassa tuolle ankkuriosuudelle. Marika Teini teki mahtavan osuuden tässä, aloitti sen väkevästi, pystyi karistamaan muut kannoltaan, ei sortunut sen jälkeen merkittäviin virheisiin.
Ja tuo nyt Kalevan Rastin ykkösenä tähän viimeiseen vaihtoon. Hetken kuluttua osuus on takana. Mutta tällä loppuviitoituksella on vielä annettava kaikkensa joukkueen eteen, koska jokainen sekunti, jokainen askel, se vie lähemmäksi myöskin sitä Vellojen viestin voittoa ja takaamaan mahdollisuutta Elisa Mattilalle tehdä erinomainen ankkuriosuus. Siinä on Mattilalla nyt aika herkullinen paikka. Taka-ajat ei ole ihan tuntumassa. Tietää aika tarkkaan sen eron, mikä sinne on. Ja pääsee yksin tekemään työtä tässä alkumatkasta. Elisa Mattilahan on tuosta Kouvolasta kotoisin, joten aivan vieras maastotyyppikään tämä ei hänelle ole. Eli nyt on kyllä hieno paikka lähteä. Mutta pelottavan lähellä siellä tulevat jo taka-ajajat. Elsa Kaippe on nyt ottanut tässä parivaljakossa ohjat käsiinsä, kun pudottelevat tuonne viimeiselle rastille. Eli Uko Koore on nostamassa kyllä tänä vuonna sijoitustaan korkealle. Numero kertoo viimevuotisen Mikkeli Jukolan sijoituksen 25 ja siitä Kaippe. Ja taustalta kerrotaan, että siellä on käynyt nyt myöskin kiitoradan päässä sitten Pyrintö, Paimio, Rasti, Suunta, Jyväskylä, Göteborg, Majorna ja ero heillä edelleen tuo 4.15, 4.20. Näin on Elisa Mattila saanut kartan ja pitkän huiskea nainen, joka on kärsinyt erilaisista loukkaantumisista, mutta aina silloin kun on terveenä, niin tekee hyvää tulosta. On nuorten maailmanmestari ja on myöskin näissä viestiliigoissa kerännyt hyvää kokemusta siitä, miten juostaan paineistetussa tilanteessa näitä vastuuosuuksia. Mutta katsopas tuota Kaipen iskua. Vielä tuohon loppuun hän pystyy nitistämään IFK Göteborgin Selvik Löövenin ja tekee kyllä todella hyvän osuuden ja pystyy jopa tässä lopussa vielä ottamaan 10 sekuntia kiinni. Kyllä. Jouko Koorelta ankkuriosuuden lähtee siinä. Vendela Söderqvist, nuori suunnistaja, ja vieressä on sitten yksi maailman kovimmista tällä hetkellä, Sanna Fast. Kyllä siinä asetelma tietysti aika selkeä on ja sitten numero 7 Nydalens joutuu tässä lopussa taipumaan aika rajusti. Kaija Wiesnes Nordhagen, 20 sekuntia tulee eroa Kooreen sekä Göteborgin. Marika Teini, teit vähän pesäeroa muihin tällä kolmannella osuudella. Kalevan Rasti semmoinen 1.40 suurin piirtein nyt etumatkaa muihin. Kerro ensinnäkin, miten sulta tämä kolmas osuus nyt sujuu? No lähdin tarkoituksella aika kovaa, kun siinä oli sitä porukkaa, koska tiesin, että se kova alku on mun vahvuus, mutta kyllä se sitten alkoi puolen välin jälkeen painaa se kova alku ja tuli muutama semmoinen virhe, että ehkä minuutin olisi saanut pois vielä ajasta pienellä tarkkuudella, mutta on toi ihan hyvä ero taappäin kuitenkin. Tekin olette varmasti valmistautuneet hyvin tähän, koska Kalevan Rastissakin vahvaa viestityötä tehdään. Onko jotain sellaista, mitä voit sanoa, että tässä me onnistuttiin ennakointimielessä? No me tehtiin tuossa toissapäivän semmoinen malliharjoitus, missä oli pelkkiä noita tyhjiä välejä. Niin sanon, että se oli erittäin hyvä täsmäharjoite tähän, että muisti tosiaankin katsoa sitä kompassia ja luottaa siihen, että menee oikeaan suuntaan, vaikka se oli välillä tosi epämääräistä. No niin, sitten lähetit ankkuriosuudelle Elisa Mattilan viestiliigassa. Ollaan nähty tietysti, että nainen on hyvässä ankkurivireessä, mutta analysoi meille vähän, että mitkä ne Elisan vahvuudet on tällaisesta asemasta. No Elisa on päässyt näitä nyt siellä viestiliigassa ainakin harjoittelemaan näitä ankkuripaikkoja. Että kyllä mä luotan, että Elisalla on tämä maastotuntemus hyvä, koska hän on tuosta Kouvolasta ja ei varmasti aliarvioi maastoa. Ja kyllähän sillä toi tossu liikkuu aika kovaa, että muutaman kerran olen jäänyt suoraan vetoon viestireenissä, että luotan kyllä sen vauhtiin. Sano vielä, kun olette ollut nyt muutaman vuoden tässä kärkikahinoissa jo mukana myös naisten puolella Kalevan Rasti, kuinka kova nälkä teillä on siihen voittoon? No siis se on vähän sellainen, että jos on liian kova nälkä, niin se voi kostautua. Et me ei ole siitä voittamisesta silleen puhuttu, mutta olisihan se ihan hienoa. Mutta enemmän mennään niiden suoritusten kautta. Ei muuta kuin jännäämään, miten tapahtuu. Kiitos.
Siinä Marika Teinin viisaita sanoja ja tuo taktiikka siitä, että lähdettiin kovaa, niin se kyllä näkyi kellossa. Ja ehkä se sitten hieman näkyi täällä loppupäässä siinä, että joutui taipumaan. Mutta suomalaisittain hyvältä näyttää, kun Nydalenin jälkeen seuraavat 3 joukkuetta ovat Tampereen Pyrintö, Paimio, Rasti, Suunta, Jyväskylä. 4.13 pyrinnön ero kärkeen, Paimiolla 4.22 ja Suunta Jyväskylä 4.29. Ja kyllä oli myös Sofi Pachmanin veto tänään vahva ja se näkyy aivan tässä karttatelineellä asti. Vaikka siinä on tuota haketta, pehmeää, epätasaista, niin sveitsiläissuunnistaja lyö vain lisää löylyä kiukaalle. Ja Venla Harju pääsee siitä sitten matkaan tuolle ankkuriosuudelle. Toisiksi parhaana suomalaisena tällä hetkellä sijalla 5. Harjulle tuo sprinttikevät ei ollut varmastikaan sellainen, jota hän tavoitteli. Ja nyt on katseet siirretty sitten jo kohti maastomatkoja, kun tuo paikka tuonne Italian MM-kisoihin ei sprinttimatkoilla auennut. Siitä Paimion Rasti ja kartta alkaa aukomaan Ami Nyman. Paimion Rasti on tälle kaudelle nostanut myöskin tasoaan. He vahvistuivat ja Viestiliigassa on tullut kakkossijoja. Ja Suunta Jyväskylän Pihla Häkkinen kaikkensa antaneena lähettää Teresa Roturiäärin sitten tuonne 9 kilometrin taipaleelle. Ja siinä on hyvä ja hieno suomalaiskolmikko ja mikä jottei olisi vielä mahdollista siitä sijoituksia nostaa. Toki siellä on, niin kuin mainittu, kovia ankkureita. IFK Göteborgilla Sanna Fast, sitten Nydalens SK:lla Victoria Hestad Björnstad. Ja todellakin se niin sanotusti kevyin nimi, jos ankkureista voidaan tällä tavalla puhua tällä tasolla, on Vendela Söderqvist, UK Kåren viimeisen osuuden viestinviejä. Sitten seuraavat 8. Göteborg Majorna 4.45 kärjestä, Södertälje Nykvarn orientering 9. 55 ja Iktiisa 10. lähes 6 minuuttia kärjestä ja sitten päästään kuulemaan pyrinnön Sofi Pachmanin mietteet oman osuutensa jälkeen. Sophie Bachmann, it looked like you really got your energy till the end. You hit yourself to that wall there, but did you hurt yourself at all? No. Oh, no, it's all fine. Yes, the last part was quite physical, so I just tried to push and gave Venla as many seconds as possible, so I tried my best. Yeah, but it was tough. Did you get a chance to say anything to Venla before she went? I tried to show her her number, smile and say Hyvä, but I don't know if she could hear it because I was breathing so hard, so maybe she didn't understand. How did you experience this year's Venlat? It was really, really nice. The middle part was very tough technically and also physically. The ground was quite rocky, so it was tough to run. So like speedy beginning, really tough middle part and then speedy end. But really enjoyable, very nice course. It was fun, despite the rain. The first teams are a little bit further, but I mean it's a couple of minutes, a little bit even more. But what do you think about what Venla can do? I think she will for sure do her best. I don't know exactly the standings. I didn't see when I came in, but I'm sure she will do her best. Thank you very much. Thank you. Näin Sofi Pachman siinä oli luonnollisesti tyytyväinen omaan suoritukseensa ja sanoi, että tuo lopun fyysinen osuus koitti vain painaa siinä kaikki mahdolliset sekunnit sitten Venla Harjulle. Nautti tästä kilpailusta sateesta huolimatta ja oli erittäin mukavaa ja nautinnollista. Paikoin pohja oli kivistä ja suunnistus teknisesti myöskin haasteita riitti ja tuossa myöskin lopussa, kun Niina kysyi, että pystyykö hän mitään sanomaan Venlalle, niin tietysti huippujoukkueella tärkeää on se, että näytetään se lähtevälle kilpailulle tulevan kartan numero, kun maitohapot korvissa tuossa telineestä karttaa otetaan, että se varmasti on oikea. Ei siinä sitten juurikaan paljon muita kommentteja ehditä sanoa ja valitettavasti pyrinnölläkin taitaa olla kokemusta siitä, että vaihdossa on otettu aikanaan väärä kartta ja sitä virhettä ei kukaan halua koskaan toistaa. Totta kai se on erinomaisen tärkeää, että tuleva juoksija näyttää, niin kuin tässä oli malliesimerkki, sen kartan numeron, missä on joukkueen rintanumero ja osuus ja myös lähtevä suunnistaja ensitöikseen tarkistaa se.
Venlojen viestin tilanne viimeisessä vaihdossa. Kalevan Rasti johtopaikalla Marika Teinin hienon osuuden myötä. UKK, IFK Göteborg, Nydalens siinä seuraavilla sijoilla ja suomalaisittain vielä 10 joukossa ilahduttavasti Tampereen Pyrintö 5. Paimion Rasti 6. suunta Jyväskylä 7. Iskuetäisyllä vielä jopa nousta tuonne palkintokoroketaisteluun ja poimitaan tuolta sijalta 15 UK Linneen 7.54 ja matkalla on huippusuunnistaja Pia Jang-Vik. Tuulia Wiberg, Paimion Rasti taas hyvin pelissä mukana. Toki muutamia minuutteja ei sinne ihan kärkeen, mutta jälleen sellaista hyvästä top 10 sijoituksesta kamppailette. Tuulia, kuinka tyytyväinen sä oot oman suorituksen tänään? No kyllä mä oon erittäin tyytyväinen tämän päivän suoritukseen. Että jotain pieniä epävarmuuksia oli, mutta ne selvisi sillä, että pysähtyy. Niin oli kyllä mukavaa mennä tuolla tänään. Mistä iloitset ennen kaikkea omassa suorituksessasi? No ehkä se, kun oli tyhjiä suuntavälejä, niin ne napsu kohdalleen, niin se on semmoinen, mitä ehkä etukäteen mietin, että siinä pitää olla tosi tarkkana, niin se on kiva, että siinä sitten onnistui. Niin Marika Teinikin sanoi, että he olivat vähän niin kuin sellaisiin valmistautuneetkin, niin sinäkin ajattelet, että se oli juuri se omalta osaltakin hyvä suoritus tänään. No joo, kyllä se täällä on haastavaa osua, kun ei ole kartalukupisteitä siinä lähellä, niin pitää olla tosi tarkkana, kun kulkee suunnan kanssa siellä metsässä. No Paimion Rasti hyvin näissä suurviesteissä niin kamppailette tosiaan semmoisista top 10 sijoista, niin kuinka paljon teillä on tätä suurviestipanostusta? Miten siinä näkyy? No kyllä meillä on ollut talvella jo leirejä kerran kuukaudessa ja nyt keväällä sitten kisareissuja ja leirejä vielä lisää, niin kyllä me viesteihin panostetaan ja on sille ilo lähteä aina viestiliikoihin ja Jukolaan ja Venloihinkin myös. Kiitos Tuulia, nyt jännäämään mihin asti sitten tänään paukut riittää. Jes, kiitos paljon. Ja nyt nähdään sitten ensimmäistä kertaa tämä ykkösrastien hajonta ja siinä ei kyllä ole käyrää, ei käyrää käytännössä tuosta, mistä nyt Elisa Mattila sukelsi, niin sitä mitä Wiberg äsken tuossa toi esille, kompassilla on tultava, peilattava kohteita ja jos pistemäisiä sellaisia tulee vastaan, niin niistä varmistettava sijainti. Tässä ehkä nämä ensimmäisen tien jälkeen tulevat rastit A ja C on ne helpommat, koska siinä tiellä pystyy kohtuullisesti paikantamaan itsensä. B ja D sitten haastavammat. Toki näillä ankkureilla, kun 3 osuutta on noita samoja rasteja jo juossut, niin on hieman eri tilanne kuin ensimmäisen osuuden juoksijoilla vaikkapa. Eli tuolla kyllä kulkee nyt paljon uraa maastossa. Sanna Fast teki siinä pienen koukauksen. Vähän tuonne D:lle taittui ennen kuin B:lle ja Mattilalla näyttäisi nyt menemään hyvin. Joo, Elisa Mattila poimi siitä omassa erinomaisesti ja nähtiin myös tuossa Tampereen Pyrintö, Paimion Rasti, jotka lähti suurin piirtein yhtä aikaa maastoon. Ja Ami Nyman oli avannut erittäin vahvasti ja oli siinä hivenen Venla Harjun Tampereen Pyrinnön juoksija edellä ja suunta Jyväskylä siellä Vanavedessä, mutta Fastille pieni koukku siinä. En tiedä hermostuiko häntä tuo alku. Hän on takaa jo paikassa. Pitäisi pystyä pitämään koko ajan kovaa vauhtia. Tietää, että siellä 1,5–2 minuutin päässä menee viestin kärki. Ja ei se ero nyt mahdottomasti kyllä kaventunut näytä olevan tässä vaiheessa, mutta väliaikarastilta numero 4 me tullaan saamaan sitten nämä tarkat erot. Ja siinä nähtiin hyvin Sanna Fastin kuvissa, kuinka sitä uraa sinne on muodostunut ja varsinkin tällaisella sateisella säällä se ura sinne helpommin syntyy, mutta onneksi tämä kangaspohjainen maasto on myös sellaista, että sellaista mutaliejua ei välttämättä tule oikeastaan syntymään missään vaiheessa. Se ura ohjaa joskus suunnistajan etenemistä ehkä sellaiseen suuntaan, mihin ei välttämättä tekisi mieli mennä, jos noudattaisi aivan sitä puhdasta omaa suunnitelmaa. Eli se on vähän sellaista tilanteessa elämistä, että se uran maksimaalinen hyöty ja silti kontrolli säilytetään siinä ja hyödynnetään parhaalla mahdollisella tavalla. Sieltä lähestyy nyt Elisa Mattila, numero 5, loikkii sieltä kivien keskeltä ja ottaa leiman tältä Vainion Rastilta viimeistä kertaa nyt tässä Venlojen viestissä ja sinne poistuu. Ja hyvän näköistä on tuo tekeminen tällä hetkellä kyllä Elisa Mattilalla. Todellakin Kouvolan suunnistajien kasvatti, sitten kävi Lahden suunnistajissa nyt jo muutaman vuoden ollut Kalevan Rastin naisten vahvuudessa. Tässä nähdään tämä tilanne vähän laajemminkin. Siinä Paimion Rasti ja Pyrintö kamppailemassa näistä seuraavista suomalaisjoukkueista. Siellä taustalla sitten enemmänkin joukkueita, siellä muun muassa suunta Jyväskylä.
Pyrintö oli ehkä pikkusen epävarma olinpaikastaan tässä ihan viimeisimmässä kuvassa. 45 sekuntia kulunut nyt Elisa Mattilan käynnistä. Vaihdossa aikaero IFK Göteborgiin oli 1.37. Nähtiin, että Fastilla pientä epävarmuutta siinä ensimmäisellä rastilla. Mistä suunnasta hän sieltä syöksyy, tulee hieman eri suunnasta kuin äsken Mattila. Siinä numero 1 rinnassaan Ruotsin maajoukkue nainen 1.11, puoli minuuttia pystynyt vajaat ottamaan nyt eroa kiinni. Vähän katsoi siinä tarkasti karttaa, että miten lähtee toteuttamaan seuraavaa rastiväliä. Kyllähän tämä herkulliseksi on ajautumassa tämä tilanne. Minuutin ero ei enää suuren suuri ole. Kuvaa sitä, että Fast on hivenen kovempaa pystynyt tätä alkurataa juoksemaan, mutta matka on vielä pitkä ja Mattilakaan ei virheitä kyllä ole tehnyt. Ja seuraava hajonta on siinä sähkölinjan jälkeen ja todennäköisesti vahva ura menee tuosta suoraan ja nyt tuo suo, jota Mattila lähestyy, siitä pitää osata kaartaa sitten oikealle rastille. Seuraava kaksikko odotukseen, eli nähtiin siellä GPS-kuvassa kuinka UK Kåre sekä Nydalens SK olivat jääneet ja heillä oli tuo sama hajonta ja sinne oli mielestäni vähän Kåre tehnyt pienen sen koukun, eli todennäköisemmin saamme Victoria Hestad Björnstadin, joka vaihtoi IFK Göteborgista Nydalensin väreihin. Ja siinä nähdään 2.18 tuo ero ja sitten UK Kåre 2.37. Sinne vilkaisee Vendela Söderqvist lähtösuuntaan. Sieltä löytyy G-hajonta, pieni kumpare suon laidasta ja sitten tullaan kohti tuota yhteistä rastia. Ja vastaavasti nyt IFK Göteborgin Sanna Fastilla tuo kaikkein vasemmanpuoleisin hänen tulosuunnastaan ehkä pisteenä kaikkein tuommoinen pienin. Siellä tuo varma kohde on tuossa ennen tuo suo ja sitten vähän keltaista aluetta, mutta nuo keltaisetkin alueet ovat aika vaihtelevia tässä kilpailumaastossa. Ne voivat olla osin vanhoja metsäkoneuria tai sitten muuten pieniä aukeita alueita. Käyriinhän huippusuunnistajat paljon nojaavat tällaisessa rastinotossa. Lähes 4 minuuttia on kulunut ja odotellaan sitten seuraavia, mielellään tietysti suomalaisvärejä. Ja siellä hetken kuluttua on luvassa rastiväli 7-8 ja katsotaanpa minkälaista reitinvalintaa tai toteutusta Antti Harju tähän olisit nostamassa, kun ajatellaan vaikka Elisa Mattilan ankkuritilannetta tällä hetkellä. Niin kuin nähdään, niin siinä tässä 7-8 rastivälin keskellä on tuommoinen aika ankeen näköinen oja, hyvin peitteinen ojien hässäkkä ja se ehkä pitäisi kiertää jommalta kummalta puolelta. Niin kuin on nähty, niin aika suoraviivaisesti tässä kuitenkin juoksijat on yrittäneet edellisillä osuuksilla juosta, niin ehkä tuolta lopuksi kuviorajaan tukeutuen tämän rastin itse ottaisin, että vaihtoehtona toki voisi olla myös ottaa vähän isompaakin kiertoa mahdollisesti täältä jopa tien kautta, mutta tämmöisiä valintoja me ei ole kauhean kovasti kyllä nähty, että enemmän on suoraan menty. Ja kohta me nähdään, miten sitten Kalevan rastin Elisa Mattila ensimmäisenä lähtee tätä rastiväliä toteuttamaan. Ja rastiotossa oleellista on, että tuo poikittaisen polun kohdalla siinä pitäisi tietää, missä ollaan. Siinä on isoa kiveä, vähän pienempää kiveä ja niiden avulla sitten tuo sijainti saada selville. Tuolta väliaikarastilta saadaan tietoa. Tampereen Pyrintö käynyt siellä 5. 4.05 Vella Harju, eli on avannut varsin hyvin. Parisenkymmentä sekuntia Sanna Fastia hitaampana ja Ami Nyman puoli minuuttia myöhemmin siellä 6.
Eli nyt suunta Jyväskylä, niin kuin GPS-kuva kertoo, ei ole pysynyt tässä suomalaiskolmikossa enää kolmantena jäsenenä, vaan on pudonnut nyt tuonne taaemmaksi. Siellä Göteborg, Majorna, Iktiisa, NTNUI ovat tulossa. Ja NTNUIlla ankkurina suomalainen Anu Tuomisto. Eli hetken kuluttua 6 minuuttia on kulunut, ja jos katsotaan tuota aikaeroa vaihdossa, niin 10. joukkue Iktiisa oli 5.57 kärjen takana, ja sieltä sitten loikitaan vauhdikkaasti, ja tämä on Teresa Roturière suunta Jyväskylä. Tsekkisuunnistaja myöskin asusteli pitkän aikaa Keski-Suomessa. Ja sitten Anu Tuomisto. Aikamoinen lohkaisu tuohon. Tuomisto ottanut pykäliä hyvää NTNUille trondheimilaisjoukkue ja 6.19 ero kärkeen. On pystynyt nipistämään Kalevan Rastin erosta 7 sekuntia vaihdon tilanteeseen nähden, ja siinä kammoittelevat mukana nyt Södertälje, Nykvan Orienteerin sekä Göteborg Majorna. Molemmille varmasti kelpaisi kyllä tuo sijoitus, joka tällä hetkellä tulostaulussa näkyy. Siellä Amanda Klein sekä Eva Önhargen Jörgensen vievät viestiä näissä joukkueissa ankkuriosuudella. Helsingin suunnistajat ja Elli Punto 6.58. Parikymmentä sekuntia jäänyt Elisa Mattilalle tässä alkuvaiheessa. Elli Punto, joka on näitä meidän tulevaisuuden tähtiämme, toivottavasti kärsi tuossa vähän sydänlihastulehduksesta keväällä ja joutui ensimmäisen maailmancupin kierroksen jättämään väliin. Kierroksen, jossa menestystä niitti tämä nainen UK Lineen Pia Jang-Viik. Ja hän on ollut odotetusti kaikkein kovin tässä alkukiihdytyksessä, ja sitten nähdään tuo toteutus ja siitä suoraviivaisesti lähdetään, mutta nyt Mattila näyttäisi ottavan tuon tiheikön alkuosan ainakin tuolta oikealta puolta. Siellä on tuota vihreää viivoitusta, joka tarkoittaa, että siellä on harvennusta. Ja ehkä vähän tuollaista turhaakin poikittaisliikettä Elisa Mattilan viivassa tässä nähtävissä, että oli ensin lähdössä vähän enemmän tuonne viivasta vasemmalle, mutta vaihto kuitenkin tänne oikealle, ja nythän on harvennus hakkuulla tällä hetkellä, se ei ole kauhean nopeata. Tulee kiertämään nyt ton vihreän tuolta oikean kautta sitten ja lähestyy Rastia sieltä, kun taas Göteborg näyttää ainakin tässä vaiheessa lähtevän enemmän vasenvoittoisesti tätä Rastia. On hyvä muistaa, että siellä todennäköisesti vähän näitä uria saattaa olla joko auttamassa tai sitten harhauttamassa. Sehän on myöskin ratamestareiden työkalupakin yksi keino, että näitä hajontoja käännellään eri osuuksilla siten, että aikaisempien osuuksien urat mahdollisesti veisivät kärkisuunnistajia harhaan. Siinä nähdään tuo aikaeron kehittyminen tällä hetkellä. GPS:n perusteella se on minuutti 15, minuutti 20 välillä, ja nyt Sanna Fast toteuttaa sen sinun valintasi. Joo, ja nyt tästä lähtien sitä on aika hankala laskea, koska naiset on eri reitillä, ja mielenkiintoista nähdä sitten, minkälainen se ero tuossa kasilla on. Todellisuudessa en usko kauhean ison eron muutokseen, paitsi jos tämä kohta Sanna Fastin eteen tuleva vihreä viidakko onkin todellisuudessa erittäin hidas kulku. Ja nyt Elisa Mattila on tuossa poikittaisella polulla ja varmasti havaitsee tuosta vasemmalta puolella tuon ison kiven, saa siitä sen viimeisen varman, ja nyt tarkalla suunnalla kohti tuollaista sinällään aika epämääräisen näköistä aluetta. Siinä on soistuvaa, eli ei aivan tuollainen täysi suo, vaan soistuvaa maata. Tuollainen heikko oja, eli katkoviiva sininen, vähän päättyviä metsäkuvion rajoja, pikkuisen vihreää, eli siinä on oltava kyllä tarkkana ja maltti Rastia lähestyttäessä, ja hyvältä näyttää tässä vaiheessa Mattilan suunta. Veikkaan, että on erittäin peitteinen alue, ja tässä on just tämmöinen tyypillinen piste, millä ratamestarit on hakenut vaativuutta näille osuuksille, eli tullaan Rastille siten, että mitään kovin varmaa kiintopistettä ei ole ihan siinä lähimaillakaan, vaan pitää tulla tarkasti kompassilla, ja Elisa Mattila sen tekee todella hienosti. Ja kyllä taustallakin nähdään vähän tuollaista ässää, eli Victoria Hestad Björnstad Nydalen. Tuollainen sivuttaissiirtymä tuossa viivan oikealle puolelle. Vella Harju lähti tuolta Seiskarastilta ensin kohti tuota kalliota ja on nyt siellä rinteessä. Ilmeisesti hakee vähän juostavampaa väylää, tuskin on kuitenkaan pyrkimässä tielle, eli se valinta ei ole nyt ottava näille huippunaisankkureille.
Ja tuo 9. rasti on sitten sellainen, josta saamme myöskin tietoa, eli se norpparasti siellä odottelee, köllöttelee niin sanotusti. Ja toistaiseksi Elisa Mattilan suoritus tässä ankkuriosuuden alkumatkalla on ollut kiitettävää luokkaa ja ei ole pystynyt Sanna Fast sellaista superhyökkäystä tekemään. Ja Kalevan rastilaiset varmasti siellä tällä hetkellä miettivät, että kestäisipä tuo tilanne nyt maaliin saakka, ja sitähän mekin totta kai täällä toivomme. Siinä on nyt alkuhöyryt päästelty ja mielenkiintoista nähdä, onko se ero vielä kaventunut vai onko kenties kasvanut sitten taaksepäin. Se äskeinen reitinvalinta me nähtiin siinä, naiset otti eri reitin ja kohta Elisa Mattila odotetaan tähän väliaikarastille ja sitten laitetaan kello käyntiin. Siinä on tällä hetkellä elävä viitoitus kyllä Mattilalla, jos tuolta suunnasta tulee. Ja kyllä tässä sellainen röyhkeys pitää myöskin näillä huipuilla olla. Sieltä tulee ilmeisesti hieman tuolta sivusta kyllä omaa valintaa. Ei ole häiriötä nyt muista. Eli kärki tulee, antakaapa tietä. Sieltä välistä leima 4,3 kilometriin. Kalevan rasti johtaa Venlojen Viestiä täällä Kotkassa. Järjestyksessään 48. Venlojen Viesti on käynnissä ja sitten takaisin tuolle rastivälille, jossa nähdään näitä toteutuksia. Molemmilta puolilta vihreää nyt naiset menevät. Korea Paimio vasemmalla, Nydalen ja Pyrintö oikealla puolella. Edellinen suomalaisvoittaja on siis vuodelta 2010. Silloin Kytäjältä Hyvinkäältä. Silloinkin oli sadekeli, toki se taisi tulla vasta miesten kilpailu, jos oikein muista, mutta olisiko tämä sadekeli tänään sitten siivittämässä suomalaisnaisia kohti sitä pitkään kaivattua Venlojen Viestin voittoa. Ja mikä iloisinta, Kalevan rasti on koonnut tiiminsä kokonaan suomalaisnaisista. Tarjollahan olisi mahdollisesti ollut Cécile Calandry, joka viime vuonna oli aloitusosuudella, mutta ei onnistunut Tiiumilassa eikä onnistunut oikein viime vuonna Venloissakaan. Mutta hyvin on kyllä Sanna Fastin alkutaival kulkenut 1.04, mutta vain 8 sekuntia tuolla sektorilla ja se tietää hyvää. Siinä edelleen kuitenkin on se minuutti kiinni otettava ja Elisa Mattila, niin kuin nähdään, leimaa sujuvasti siinä rastilla numero 10 ja Elisa Mattila tuo 10 rastiin sieltä leimaa hännän. Pituus toki lyhenee. Siinä on vähän jyrkempää rinnettä ja vaativampaa rastinottoa. Eihän se montaa epävarmaa askelta vaadi, kun siitä aina sitten lohkaistaan aikaeroa kiinni. Ja virhettä ei missään nimessä saa tehdä. Nyt tuo lähtö tuonne seuraavalle rastille on aika eriskummallisen näköinen. Ja siellä odottaa naisia nyt pitkä rastiväli ja kohta pureudutaan sitten siihen väliin kiinni, minkälaisia valintoja on mahdollista tehdä. Tämä saattaa olla tämän kilpailun kannalta erittäin ratkaiseva rastiväli. On se ainakin Venlojen Viestin pisin. Tässä nähdään paljonkin erilaisia reitinvalintavaihtoehtoja tälle välille löytyy. Mä lähden purkamaan tätä täältä vasemmalta ja tää on hyvin paljon polkuihin ja teihin tukeutuva vaihtoehto. Loppuosaltaan toki tullaan pitkälti metsään, mutta tässä erikoisuutena se, että pitäisi lähteä heti rastilta tonne alas ja me jo nähtiin, että sitä Elisa Mattila ei tehnyt. Toinen mahdollinen reitinvalinta voisi olla sitten iso oikea täältä mäkien päällystöjä kierrellen. Tässä lopussa linjan jälkeen on aika hankala kulkunen paikka, mutta sieltäkin rastille voisi tulla ja sitten piirretään vielä tähän. Nydales nyt 3 minuuttia kärjestä ja kohta sitten Antti jatkaa vielä tuon yhden valinnan kanssa. Näin. Siinä tietysti suunnistaja myös voi mennä suoraviivaisempia reittejä ja täältä ehkä voisi pyrkiä myös rastille. Tuossa Elisa Mattila lähti heti ylämäkeen, että jännä nähdä, että leikkaako tonne punaiselle vai lähteekö jotenkin noin suoremmin sitten kohti seuraavaa rastia.
Hetken kuluttua nähdään ratkaisut ja sinne leikkuulle lähti. Olisiko siinä kuitenkin ollut se koko kierto sitten nousun välttäminen? Suunnistaja ei mielellään lähde rastilta ikään kuin taaksepäin ja tietysti tuommoinen heikko polku ei välttämättä ole kovin nopea. Tuo on nyt se ratkaisu ja vastaavasti Göteborgin Sanna Fast pyrkii suoralle toteutukselle ja siinä on näitä pieniä polkuuria mahdollista hyödyntää, mutta ne tuollaisella kallioalueella ovat varsinkin rinteissä aika mutkikkaita, voivat olla myöskin kivikkoisia. Eli todennäköisesti hän pyrkii sieltä löytämään hyvää kalliolaattaa. Erittäin jännittävä rastiväli ja sitä seuraamme kohta, kun saadaan 5. joukkue myös tähän Norpparastille 4,3. Vellaharju, Tampereen Pyrintö 4.15. Pyrintö on hyvissä asemissa. On kestomenestyjä, mutta ei tänä vuonna lukeutunut missään nimessä aivan ennakkosuosikkeihin, mutta on suoriutunut mielestäni tässä kohtaa hyvin. Toki samoin Paimion Rasti ja Ami Nyman tässä 4.30 ero kärkeen. Joo, siinä melkeinpä Pyrinnön paita vilkkuu siellä edessä Ami Nymanin kanssa Paimion Rastijuoksijalla. Saa nähdä, lähteekö nämä joukkueet yhdessä sitten tekemään rastiveliä 10-11. Siinä nähdään hienosti Kalevan Rasti ja IFK Göteborg ottavat ainakin eri reitinvalinnan tähän, eli nähdään sitten todellisuudessa, että mikä tässä on se nopein. Ja tuossa juomamukin kohdalla, jossa voi virkistäytyä ja tankata, niin nähdään tietysti myös se, että ottaako Mattila tuolta vasemmalta Antin laajimman kierron vai tekeekö jonkunlaisen välimallin. Toki tuossa sähköinen vieressä tuo vihreä on sitten sellaista, että ei se välttämättä houkuta. Nyt ollaan Nydalenin vauhdissa ja mennään sillä suolla, joka oli sen 10 rastin jälkeen siellä oikealla reitinvarrella. Aika märän näköinen suohan tuo on. Joo, ei se mitään mukavaa ole Victoria Haistad Björnstadin alla tällä hetkellä. Et tuntuu, että pikkusen upottaa jalka sinne. Toki maasto muuttuu kovaksi sitten tuolla suon päässä, mutta sinne oli vielä matka. Onko niin, että norjalaissuunnistaja käyttää soita vähän eri tavalla? Norjassa rinnesuot ovat monesti varsin hyviä edetä, mutta silloin kun täällä suomalaisilla soilla kun on mahdollisesti vähän pursua ja muuta varpua, heinää ja märkääkin, niin se ei ole aivan samanlaista. NTNUIin Anu Tuomistolla on tänään hyvä isku päällä. 6.04 nyt ero tuossa. Ja siinä perässä Södertele, Nykvan Orientering ja suunta Jyväskylä, Teresa Roturi-Jär. Ja siinä koittaa kaikki keinoin myöskin pysytellä nyt numero 18 Göteborg Majorna tuolla tuntumalla. Eva Örnhagen Jörgensen siinä. Ja kyllä Mattila otti sieltä välistä nyt sen keskitoteutuksen. Mitäpäs luulet, Antti? Hyödyntääkö hän nyt tuota linjaa, jos siinä kulkukelpoisuus on yhtään minkäänlainen, niin kuinka pitkään? Kyllä tuossa näytti siltä, että jonkun matkaakin pitäisi nyt sitten varmaan linjaa pitkin mennä. Et siinä oli aika tunkkasen näköinen vihreä siinä linjan eteläpuolella, mihin Mattila tuskin haluaa mennä. Mielenkiintoinen välivalinta, sanoisinko näin. Ja hän ovat jo aikaisemmin osuudella tulleet tuosta ristiin tuon sähkölinjan yli ja samalla seurataan sitä Hestad-Björstadin toteutusta sen suon jälkeen. Ja vähän tuollainen tukkonen paikkahan se paikoin on. Siellä on jonkun verran nuorta mäntyä kaatunut jalkoihin. Ja nämä ovat asioita, jotka ovat sitä mikroreitin valintaa. Niin kuin kartasta nähdään tuolla Nydalenin pallukan kohdalla, ei siellä kartassa ole vihreää viivoitusta eikä mitään. Ne ovat vain yksittäisiä rankoja ja ne kuuluvat metsään ja suunnistajan pitää sieltä välistä sitten luovia. Jos se olisi tuollainen isompi harvennus, niin sitten käytettäisiin sitä vihreää viivoitusta. Mutta nyt näyttää vähän siltä, että kyllä tuo Sanna Fastin suorempi toteutus tulee olemaan hieman nopeampi tässä kohtaa. Elisa Mattila riippuen seuraavan puolen minuutin ratkaisusta voi päästä tuolla sähkölinjalla näkymättömiin, mutta ero pienenee kyllä. Se on pakko tunnustaa tässä kohtaa. Kyllä se näytti siltä, että tuo Göteborgin alkuvalinta oli nopeampi kuin Kalevan Rastin. Että voi olla, että joukkueet on kohta ihan tuntumassa toisiinsa. Seuraatte siis suoraan lähetystä Vellojen viestistä Kotkasta. 10 joukkuetta käynyt tässä 4,3 kilometrin kohdalla. 11 joukkue on Helsingin suunnistaja Telli Punto, nuorten maailmanmestari, joka kuuluu myöskin tuohon
Olympiakomitean tulevaisuuden toivojen ryhmää, johon suunnistuksen puolelta myöskin aloitusosulla nähty Espoon suunnan Anni Jantunen on mukana. Jantunen monilajiurheilija, hänellä taittuu niin hiihto kuin juoksukin sitten suunnistuksen lisäksi. Ja jatkamme edelleen Nydalen SK:n ankkuri Victoria Hestad Björstadin kyydissä. Ero oli tuo 3 minuuttia edellisellä väliaikarastilla ja hän toteuttaa nyt sitten vähän eri tavalla vielä tuota pitkää väliä. Mutta tielle ei ole lähtenyt tähän mennessä ilmeisesti juuri kukaan, ainakaan näistä kärkijoukkueista. No ei ihan kärjestä, mutta kyllä siellä joitakin joukkueita on ja hyvin kyllä hajoaa paketti tälle pitkälle välille. Ja tämä voi olla aika merkityksellinen sitten viestin lopputulosten kannalta tämän välin toteutus. MS Parma tekee nyt kovaa nousua. Maija Sianoja on tällä sektorilla vaihdosta tähän 4,3 niputtanut edeltään 7 juoksijaa ja siinä Pia Young-Viik, joka lähti ennen Sianojaa liikkeelle. Eli myös Young-Viik on sitten sortunut vähän virheisiin tuolla matkalla. Siinä myös IFK Göteborgin kakkosen Ragnhild Hjelmstad tuon kolmikon viimeisenä 9,5 minuuttia ero kärkeen. Ja kyllä Mattila kiertää sen linjan nyt kokonaan käytännössä ympäri. Ja nyt on sitten sellaista paikkaa, jossa hännän pituuskin kertoo, että siellä aidotaan menemään ja nuo linjanaluset saattavat olla välillä todella hankalia. Mutta tuolta ehkä sitten rastinotto Antti on parempi. IFK Göteborg tekee nyt myöskin vähän välikiertoa. Hakeeko kenties keltaista uraa, se jää nähtäväksi, mutta mielenkiintoinen tilanne näiden kahden kärkijoukkueen kesken. Joo, siinä oli nyt Elisa Mattilalla edessä aika hankalakulkuista maastoa, semmoisen 300 metriä, mutta sitten kyllä toki aukeaa sinne rastille mennessä ja Sanna Fast puolestaan tulee nyt pidemmän matkaa semmoisen semi-ok kulkuisen maaston läpi, eli hankala sanoa mikä se tilanne sitten siinä pääterastilla on, mutta veikkaan, että aika lähellä toisiaan joukkueita. Eli vähän niin kuin tiet kävivät ristiin tuossa sähkölinjalla ja vaihdettiin niin kuin puolia. Ja Paimion Rastin Ami Nyman on ottanut tuon tievalinnan oikealta hänen kulkusuunnassaan ja Venla Harju sitten tuolta vasemmalta meni sitä tiekiertoa ja lähtee tien mutkasta sitten rinteen suuntaisesti. Ukko Kåre Vendela Söderqvist oli 4. tuolla väliaikarastilla ja häntä seuraamme tällä hetkellä. Siinä oli puolisen minuuttia Victoria Hestad Björstadin eroa. Ja onko niin, että aika lailla samalla reitin valinnalla kulkevat nyt nämä kaksi? Kyllä kuva sen vahvistaa, ei siellä Nydalenin paita edessä vilkkunut. Ja kyllä hidas on nyt tuo aukko, mitä Elisa Mattila tuossa meni ja vastaavasti IFK Göteborgin Sanna Fast on nyt löytänyt juostavaa uraa. Oli tosi hidas kyllä, niin kuin nähtiin, tai tässäkin nähdään vielä, niin hännän pituus on kyllä lyhyt Elisa Mattilalla ja eikä vieläkään oikein meinaa ohjata, että tuossa Sanna Fast tulee nyt kyllä kovemmalla vauhdilla tällä hetkellä lähestyy rastia ja voi olla jopa niin, että IFK Göteborg johtaa rastilla 11. Ja nyt olisi erittäin tärkeää Kalevan rastin kannalta, että Elisa Mattila näkisi Sanna Fastin. Jos Fast pudottaa tuohon polulle, niin silloin he todennäköisesti kohtaavat aivan hetken kuluttua, koska jos Fast pääsee livahtamaan, niin silloin tilanne voi olla tukala. Taustalla Kåre ja Nydalen toteuttavat samaa kuin Göteborg aiemmin. Ja Paimion rastilla tuo vaikuttaisi aika hyvältä nyt tuo oikea kierto. Toki Ami Nyman joutuu mahdollisesti tuohon samaan kohtaan, missä Elisa Mattila oli. Ja myös Venla Harjun hännän pituus, ei se liian pitkä ole tuolla rinteessä. Mutta hän on nyt sellaisessa paikassa, missä on sekä oman että edellisten osuuksia uria, koska tuolta samaa reittiä lähestyttiin ensimmäistä väliaikarastia, eli hetkellisesti Venla Harju ainakin saa kunnon moottoritien alle. Ja tässä se kohtaaminen tapahtuu. Kalevan rasti ja IFK Göteborg ovat nyt yhdessä kilpailun kärjessä. Tämä pitkä rastiväli, siinä naiset ottivat eri reitinvalinnat ja nuo reitit ristesivät toisiinsa nähden, mutta eivät kohdanneet fyysisesti maastossa, mutta tässä se tapahtuu. Ja näin on peli jälleen täysin auki. Toki tuo rastikin siitä pitäisi sitten osata hyvin poimia. Heillä on kohtuullisen turvallinen etumatka taaksepäin, eli
Sanna Fastista oli 2 minuuttia Victoria Hestad Björnstadin Nydalens SK seuraan, joka tällä hetkellä kisassa on 3. Virhehän siihen tulee sitten vielä leipastaan pummi. On erittäin hankala kulkuisen näköinen tämä alue. Siellä etsitään kiveä kivikosta käytännössä. Ja siellä on paljon varmaan myös sellaisia kiviä, mitä karttaan ei ole merkitty, eri kokoisia. Ja tässä yhdessä tekee virhettä. Tuskin päästävät toista pois näköpiiristä silloin, kun kumpikaan ei tiedä, missä ollaan. Siinä taidettiin olla aivan aitiopaikalla sitten katsomassa. Kyllä. Ja se rasti sieltä sitten löytyy. Nyt on päämäärä tietoinen askel ja tässä nähdään tätä kivikkopohjaa myöskin. Se on aika epämiellyttävä ja sade tekee sen vielä hankalammaksi. Siitä jäkälät ja sammaleet luiskahtelevat alta pois ja Sanna Fast pyrkii tällä hetkellä sinne kuskin paikalle tässä kaksikossa. Ja nyt alkaa se kaksintaistelu Vellojen Viestin voitosta. Seuraavan kerran väliaikatietoja saadaan sitten Makasinin rastilta 6,9 kilometristä. Tässä on sitä ennen vielä suunnistettavaa parin rastivälin verran. Tässä ollaan nyt pikkusen helppokulkuisemmalla alueella, eli vanhakko akkuaukko. Ja kuitenkin nähdään, että semmoinen pieni kivikko siellä tälle alueelle tyypillisesti on jalan alla ja varsinaista kangasmaastoa ei nyt ihan hirveästi ole. Nyt on vähän nopeampaa tässä, mutta siitä naiset taas syöksyvät tuonne taimikkoon ja näkyvyys loppuu oikeastaan siihen paikkaan ja nyt pitää vaan hyvällä kompassisuunnalla edetä kohti seuraavaa rastia. Elisa Mattilalla on kokemusta Vellojen Viestin ankkuriosuudelta 2 vuoden takaa. Silloin Lahden suunnistajat oli toisparas suomalaisjoukkue Kalevan Rasti siinä edellä, mutta 3. sijalle. Ja silloin Mattila nitisti loppukamppailussa muun muassa maalin Ageri Kristianssonin sekä Vella Harjun. Ja jos tänään sitten tullaan siihen tilanteeseen, että nämä 2 naista kamppailevat loppusuoralla voitosta, niin kyllä me laitamme tietysti panokset sitten Elisa Mattilalle. Mattilan ei ole tänä vuonna ollut tarpeen oikeastaan Tiumilaa lukuun ottamatta loppukirejä ottaa, että Fast on kyllä kiertänyt näitä sprintin maailmankappeja ja knockout-sprinttejä ollut mukana aika monessakin eri kahinassa. Mutta en pysty kyllä ennustamaan, miten heidän välillään käy. Tässä nähdään, he lähti eri reiteille, eli kyseessä on hajonta näiden joukkueiden välillä ja nyt pitää hetken aikaa pystyä tekemään sitten omaa työtä. Poimitaan vielä tuolla toisaalta väliaikarastilta suomalaisjoukkueet 18 Lapua Virkiä, 22. Espoon suunta ja 23. Kalevan Rastin 2. ja 30 joukkoon mahtuvat vielä Rastikarhut ja Lahden suunnistajat, mutta ero Lahden suunnistajillakin jo 15 minuuttia kärkeen. Ja onhan siellä vähän ruuhkaa, kun tuo edellinen osuus siellä taivaltaa myöskin. Kohta saa Elisa Mattila jälleen vähän kymenlaaksolaista kalliota alleen ja lähestytään tätä 14 rastia. Silmämääräisesti ei ole mitään ratkaisevaa tapahtunut tässä kohtaa. Taustalla sen sijaan nähdään, että siellä Tampereen Pyritö on ottanut sekä Nydalin että Kooren kiinni ja siihen samaan letkaan pyrki myöskin Paimion Rasti. Eli hyvin erilaisilla toteutuksilla ja aika vaikea oli tuo piste tuon pitkän välin päätteeksi. Voi olla, että monesti tuollainen pitkä väli ajatellaan, että siinä se reitinvalinta ja se toteutus on se avainasia, mutta oli sinne Janne Niskanen pistänyt aika mojovan pisteen vielä naisille löydettäväksi. Siinä Tampereen Pyrintö ja Paimion Rasti otti täsmälleen eri puolilta kiertävät tievalinnat ja ne oli aika lailla yhtä nopeat, kun taas suorempaa tulleet Nydalens UK Koore oli melkein sen minuutin verran hitaampia ja nyt nämä joukkueet näytti kasaantuvan tuossa rastilla, eli me saadaan kyllä kolmoskamppailustakin aika mehevä tähän loppuradalle. Jos on voittokamppailu tänään
enemmän kuin jännittävä, niin se tulee olemaan tuo otatus viimeisestä palkintokorokesijoituksesta 3 parhaan joukkoon. Ja nyt nähdään, että aivan yhtä aikaa sieltä syöksytään hajonnoilta. Täsmälleen samaa vauhtia kiersivät tuon salmiakin muotoisen kuvion. Ja siitä jatkuu matka. Rasti numero 14 on nyt löydetty ja sinne pääsemme mukaan nautiskelemaan. Aikaerot tässä kohtaa, ne ovat toissijaiset, kun seuraamme tätä mittelöä. Naista vastaan ollaan nyt setvimässä sitten paremmuutta tämän vuoden Vellojen viestissä. Kyllä siinä Fastin kyyti on kylmää, mutta hyvin Elisa Mattila pystyy siihen myös vastaamaan näissä kuvissa. Eli 2 erittäin kovavauhtista suunnistajaa on kyseessä ja aikamoinen myös henkien taisto tämä varmaan on. Viimeinen 2 kilometriähän tässä käynnistyy ja totuttu ratamestarityön leimapiirre on se, että tuolla aivan lopussa ei sitten ainakaan enää sitä hajontaa ole, eli sillä ei ratkaista. Vuonna 1992, kun täällä käytiin myöskin Kymenlaaksossa Vellojen viestiä, niin silloinhan Kalevan Rasti otti voiton ja miesten kilpailussa voitto ratkesi toisiksi vai 3. viimeisen rastin hajontaa, joka oli hyvin erikoinen. Ja onko nyt niin, että Venla Harju olisi tekemässä siinä virhettä vai onko tuo vaan sen verran sivussa tuo GPS, että hän kävi ja suuntaa kohti tuota omaa hajontaansa? Kyllä siltä vaikuttaisi, ei hän missään nimessä kyllä tuollaista virhettä tekisi. Sellainen muutama metri siinä on Elisa Mattila, Sanna Fastiin ja toivotaan nyt, että niissä jaloissa kintereissä on vielä voimaa. Hän toki tuhlasi sitä energiaa siellä sähkölinjalla ja sillä harvennusaukolla jonkin verran. Se syö lihaksista kyllä ruutia ja nyt näyttää siltä, että tuo sinivalkoinen paita tuntuu koko ajan askel askeleelta vähän pakenevan. Ja samalla Antti seuraa taustalta tätä tilannetta, niin kyllä siinä Venla Harju teki virheen. Karkean sellaisen ja tuossa nämä pahat vastustajat Nydalens. Paimion rasti pääsi karkuun, Koore puolestaan tekee myös virhettä tälle rastille, mutta Pyrinnön osalta nyt tämä kolmoskamppailu muuttuu aika paljon haastavammaksi tuossa. Kotimaisessa viestiliigassa tilanne on joka kilpailussa ollut se, että Kalevan Rasti voittaa, Paimion Rasti on 2 ja Tampereen Pyrintö 3 ja nyt näyttäisi, että aika lailla sama järjestys näin suomalaisten kesken on tänäänkin toteutumassa. Edellisellä väliaikapisteellä ero Victoria Hestad-Björnstarilla oli se 3 minuuttia. Meillä Harjulla 4 minuuttia 15 sekuntia, Ami Nymanilla 4.30, mutta niin kuin nähtiin, niin nyt Pyrintö putosi tuossa kohtaa pelistä pois. Vielä ei näy norjalaissuunnistajaa, mutta sieltä tulee numero 7. Victoria Hestad-Björnstad Nylands-Askov nyt kolmantena 3.35. Eli vaikka hänet kiinni ajettiin, niin sijoitus pysyy edelleen samana kuin edellisellä väliaikapisteellä. Sitten Ami Nyman numero 12 rinnassaan. Tuo Paimion Rastin tällä hetkellä 4. sijalla. Ja sitten mennään tänne seuraavalle pisteelle. Ja se on Saarni Rasti 7,6 kilometrin kohdalla ja onko sieltä tulossa yksinäinen suunnistaja. Sieltä näkyy myös sitten Kalevan Rastin värit, mutta tällä hetkellä Sanna Fast IFK Göteborg on hieman väkevämmin kiinni tuossa kärkipaikassa. Mattila on joutunut taipumaan ja siellä Fast tuntuu komentavan itselleen tilaa tuossa letkassa. 8 sekuntia. Ja sitten nähdään tuo tyhjä rastiväli ja olisiko tässä Antti sitten reitinvalinnan paikka vai pusketaanko suoraan? Kyllä pitäisi lähteä tuonne kuviorajalle, että siellä on hyvä mennä, että
Turha ihan luoti suoraan lähteä, että se on niin lähellä kuitenkin tuossa ja sinne varmaan Sanna Fast tässä suuntaan. Ja pienellä etumatkalla menee Kalevan rastiin verrattuna IFK Göteborg, että onko tässä nyt sitten tämän vuoden Venlojen Viestin ratkaisun paikka käsillä? Se on se 10-15 sekuntia ja vähän tuossa se kehokieli oli sellainen, että nyt ei ole mistä ammentaa enää Kalevan rastilla, mutta toivotaan, että vielä löytyy se yksi vaihde ja myös suunnistustarkkuus siihen, että Elisa Mattila pystyisi haastamaan Sanna Fastin vielä viimeisillä rastiväleillä, viimeisellä 1,5 kilometrillä. Siinä tulee Venla Harju on jo 2 minuuttia tätä edellistä kaksikkoa jäljessä. Et siinä tuli oikeastaan 2 perättäistä virhettä. Se ensimmäinen me nähtiin GPS-kuvissa. Se oli yli minuutin pummi ja sitten heti seuraavalle rastille usein käy niin, että urheilija kadottaa sen rytmin, niin se on just se riskipaikka heti siihen perään. Ja tuli vielä toinen virhe ja nyt Tampereen Pyrintö sitten 5. ja tässä tulee UK Koore 6. Näin saadaan Vendela Söderqvist siihen rastille. 6.02 on nyt UK-kooren ero johtavaan IFK Göteborgiin. Ja tämän jälkeen sitten on jo se seuraavakin väliaika kärkikaksikon osalta selätetty. Ja nyt seurataan tämän hetken kärkijoukkueen taivallusta tällä tyhjällä alueella. Sieltä pitäisi nyt poimia sitten niitä kiviä ja alussahan nähtiin, että tämä vähän samanlainen maastonkohta ei Sanna Fastille ollut niin yksinkertainen ja hän pienin koukauksen teki, mutta nyt on päättäväinen askel. Nähdään myöskin, että uraa ei ole, eli nyt pitää sitten suunnistaa ja katsoa. Ja nythän Mattila taustalla voi vähän tarkkailla tilannetta. Fast joutuu pitämään karttakontaktia, varmistamaan suuntaa. Tässä on vielä haettu tähän viestin loppuun tällainen rasti, missä muut osuudet ei ole käynyt, eli puhdasta metsää ja urat ei siihen tuo, mutta hienosti Sanna Fast sen hoiti ja entistä lähempänä on nyt IFK Göteborgin voitto. Ja kyllä siinä Elisa Mattilan nyt tämä fyysinen selkäranka taitaa katketa, koska ero on jo 0,5 minuuttia. Siinä oli tuollainen vielä erittäin fyysinen osuus, vähän kuin Sofi Backman tuossa haastattelussakin mainitsi, ja tuommoista hiipivää nousua ja sitten tasaista. Ja sieltä tulee Elisa Mattila, 24-vuotias Kalevan rastin suunnistaja, on nuorten maailmanmestari ja on ollut aikuistenkin maajoukkuetehtävissä, mutta tänään näyttää siltä, että kokeneemman 28-vuotiaan Sanna Fastin viime vuoden MM-hopeamitalistin kyyti on sellaista, että siihen ei sitten kuitenkaan pystynyt Elisa Mattila vastaamaan. Ja vilkaisee taaksepäin, katsoo, että ei näy. Ja nyt on jäljellä enää viimeiset rastivälit tuonne viimeiselle hiiden kivelle niin sanotusti, ja eiköhän se sieltä taitu. Ja niin vain IFK Göteborg on edelleen ja jälleen kerran ottamassa sitä voittoa, pitämässä naissuunnistuksen, viestisuunnistuksen valtikkaa käsissään. Hieno ja kunniakas taistelu on nähty Kalevan rastilta. Nyt sitä eroa tässä Ahon rastilla Kiitotien päässä on 34 sekuntia. Maalin saakka pitää toki suunnistaa. Se pitää muistaa aina, kun kysymyksessä on suunnistus. Venlojen Viesti, jokainen rastiväli kerrallaan mennään. Mutta jäljellä on vain tuo crossirata ja siinä mielessä tilanne Göteborgilla on hyvä. Siitä suuntaa nyt Sanna Fast tuolta tieltä pois. Siellä on edellisen osuuden viestinviejä hieman tuolla edessä. Ja katsoo, että mistä lähdetään sitten tuonne radalle. Näin. Loppuun asti täytyy toki Sanna Fastingin tässä vielä suunnistaa motocross-radoilla. Siellä nähdään
Nähdään, hän valitsee siitä uran ja juoksee kohti toisiksi viimeistä rastia. Sieltä hiekkarännin vallien yli. Siellä ei tällä hetkellä hevosvoimat laula, mutta kyllä siellä fysiikka on rautainen ja sieltä kumpareen päältä se toisiksi viimeinen rasti nyt löytyy. Ja kyllä se nyt on, Antti Harju, niin, että IFK Göteborg tulee ottamaan tämän viestin voiton. Sitä ei oikeastaan enää voi viedä mikään muu kuin täydellinen epäonni ja joku loukkaantuminen, ja sitähän me emme kenellekään toivo. Numero 1 rinnassaan Sanna Fast lähti tuolle ankkuriosuudelle sen 1,5 minuuttia Kalevan rastin ja Elisa Mattilan perään ja pystyi tuolla pitkän rastivälin lopussa sitten ajamaan eron kiinni ja hiljaa hivuttaen karkaamaan. Kyllä Mattila tänään teki naisen työn. Hän taisteli. Vastassa on kuitenkin, kuten Antti Harju asiantuntijamme totesi, yksi maailman kovimmista suunnistajista, joka tänäkin keväänä on kiertänyt maailmankappia, ottanut siellä sprinteissä itselleen paikan Ruotsin raudanlujaa maajoukkueeseen Italian kisoihin. Viime vuodelta Kuopion MM-kisoista mitali, joten todella kovan luokan tekijä on kyseessä. Ja kyllä IFK Göteborg on tämän vuoden Vellojen viestin voittaja. Joukkueessa juoksivat tänään Erika Selvik-Löven, Malin Agervik Kristiansson, Johanna Selvik-Löven ja ankkurina Sanna Fast. Ja sieltä viimeiseltä kumpareelta koko joukkue yhdessä pääsee nauttimaan tähän loppusuoralle. Juoksevat kohti meidän selostamoita ja kyllähän se riemu, se on käsi kosketeltavissa. Ei ollut Simona Ebersoldia mukana, mutta ei häntä tarvittu. Tämä joukkue, tämä kvartetti on niin kova ja seuran taso niin laaja, että voitto voidaan ottaa ilman maailman parasta suunnistajaakin. Ja kyllä se on siinä IFK Göteborg Vellojen viestin voittaja. Siinä alussa annettiin Antti pieni mahdollisuus, mutta ei sitten kuitenkaan pystytty ankkuriosuudella ratkaisemaan tätä peliä muiden kannalta suotuisaksi, vaan voitto menee jälleen Ruotsiin. Joo, Sanna Fast oli vaan yksinkertaisesti liian kova pala muille purtavaksi ja aika lailla fyysinenhän tämä ratkaisu tuossa oli sitten lopulta, että Elisa Mattila ei pystynyt vastaamaan hänen loppuvetoonsa. Aika juoksuvoittoinen tämä loppurata oli ja Fast irtosi siinä oikeastaan aika hyvin, että tässä kohtaa voi Elisa Mattilan puolesta todeta, että pari viikkoa sitten Viestiliiga-osakilpailussa hän mursi kämmenluunsa ja siinä pieni ortoosi näkyy tuossa karttakädessä. Se on toki paranemassa, mutta varmaan säästyi tänään isommilta kolhuilta, että paraneminen voi myös jatkua, mutta tällaista on suunnistus. Silloin tällöin tulee loukkaantumisia, mutta urheilijat on sitkeitä ja hienosti Elisa Mattila hoiti tänään tämän oman tonttinsa. Ei vaan pystynyt kovemmalle mitään. Joukkueessa Siiri Silveronen, Iida Haapala, Marika Teini sekä Elisa Mattila ja samalla sitten kamppailua seuraavista sijoista, mutta me menemme voittajan haastatteluun. IFK Göteborg, grattis! Vilken glädje jag ser dig, Sanna Fast. Du gjorde det igen och ni vinner igen. Vad tänkte du när du såg Elisa Mattila? Ja, men alltså man hade ju ingen aning hur det gick ut i skogen. Jag har inte sett någon mer än Victoria i början, så det var liksom en så här lättnad när jag såg Elisa. Men så började vi att bomma ihop där direkt precis innan kontrollen, så det var lite stress. Men sen, ja, jätteskönt att veta att jag var före på slutet. Berätta lite hurdana laget ni är. Ni har många starka lagen i stafetterna. Hurdana flickorna har du haft med dig i år? Ja, nej men alltså, det spelar ju nästan ingen roll vem vi stoppar in i det här laget. Vi är så många duktiga tjejer och bara så kul att få göra det med det här gänget. Det är liksom OG IFK. Ja, jättekul, verkligen. Det betyder jättemycket.
Nu, ni har vunnit 2 mila och nu vändlat. Hur är det möjligt? Det är inte alltid så möjligt att vinna både och. Nej, det är klart att det är mycket press vi springer med och det är ett jobb som ska göras. Men vi har en så bra miljö på hemmaplan att vi lyfter varandra och vi har kul ihop liksom, när vi gör det, så jag tror att det är där. Tack så mycket och fira lite nu. Siinä totta kai onnellinen ankkuriosuuden viestiviä Sanna Fast. Alussa ei ollut oikein tietoinen tuosta tilanteesta, sitten yhtäkkiä näki Elisa Mattilan ja tekivät yhdessä myöskin tuon virheen, minkä todistimme GPS-seurannassa. Ja kyllä tuo IFK Göteborgin taso, se on niin laaja ja heillä on paljon taitavia suunnistajia. Nämä 4 olivat tällä kertaa tässä joukkueessa ja totta kai tämä voitto, se merkitsee paljon. Nyt tuli myöskin tuo kevään Tiumilan lisäksi tämä Vellojen viestin voitto ja kyllä näitä paineitakin tietysti on, mutta he yhdessä harjoittelevat, viihtyvät todella hyvin yhdessä ja sitä kautta nostavat toinen toisiaan ja tämä sparraus luo myös sitten sitä yhteistä voimaa siihen, että tämä voittokulku, se saa jatkoa myöskin täällä Vellojen viestissä. Tiukkaa on nyt kamppailu sitten tuosta 3. sijasta. Victoria Hestad, Björnstad ja Nydalens SK on vielä muutaman askeleen edellä, mutta Ami Nyman pyrkii sieltä vielä pääsemään mukaan tuohon taisteluun ja valitseeko kiven kierron sitten toiselta puolelta. Hakee vähän ajolinjaa. Kyllä Hestad, Björnstad siihen ensin ehtii. Ja onko nyt ratkaisevat askeleet kuitenkin jo edellä, eli suomalaiset taitavat hävitä tämänkin loppuväännön sitten lopulta, mutta Paimion Rasti viime vuoden Suomen mestaruuden jatkeeksi ottavat nyt sitten Vellojen viestissä 4. sijan. Nydalens oli yksi ennakkosuosikeista ja yltää tuonne 3. sijalle. Alku lähti valtavan hyvin käyntiin Anna-Margret Hauske-Nurberin aloitusosuuden myötä. Ja ankkuriosuudella Victoria Hestad Björnstad ei mahtanut kuitenkaan sitten mitään Sanna Fastille eikä Elisa Mattilalle. Mutta pystyy lyömään sitten Paimion Rastin tässä lopussa ja Nydalin joukkueessa Hauske Nurberg lisäksi Anne Dygård, Kaija Visnes Nordhagen sekä ankkuri Victoria Hestad Björnstad. Hieno suoritus Paimion Rastilta kokonaisuudessaan 4. ja Vellojen viestissä. Ihan parasta heille ja yksinkertaisesti vaan Ami Nyman ei mahtanut mitään tässä lopussa Victoria Hestad Björnstad. Paimion Rasti tänään kokoopanossa Anni Alfors, Milja Väätä ja Tuulia Wiberg ja Ami Nyman tekee huiman hienon kokonaissuorituksen. 5 minuuttia 10 sekuntia on lopulta ero ja Nymanin ankkuriosuuskin kyllä sellainen, että sitä kelpaa katsella tässä vaiheessa osuuden toisiksi nopein. 2,5 minuuttia Sanna Fastia hitaampana. Näin myöskin sitten. No niin, täällä myös sitten päivän kakkoset. Elisa Mattila, käys vähän läpi ankkuriosuutta, että minkälaisia vaiheita niin kuin sinun näkökulmastasi siihen mahtui? No, alkuun jännitti ja tuli sellaista pientä epävarmuutta ja jalat tuntui tosi lötköiltä koko alkumatkan. Ja sitten en tiennyt yhtään, miten se menee sieltä takaa, että tiesin, että Sanna kyllä tulee hirveätä vauhtia, että huono juttu, jos saa kiinni. Ja en lopussa pystynytkään sitten vastaamaan yhtään, että oli jo jalat ihan voimattomat. Mitä ajattelit, kun näit, että Sanna sai kiinni? No, olin, että voi hitto. Ja ajattelin, että ei auta kuin roikkuu ja toivon, että jaksaisi juosta tai Sanna pummaisi, mutta ei siinä lopussa ollut sitten ehkä niin vaikeita rasteja, että Sanna olisi pummannut ja en jaksanut sitten juosta yhtään. Kerro vielä, mikä sua jännitti alussa? No, jännitti tietysti, kun niin hyvä lähtöpaikka oli, ettei nyt ihan jännitä niin paljon, että sekoilee ja pummailee jokaista rastia, että se jännitti ja kohtuu hyvin nyt sai sellaiset jättivirheet pidettyä, että niitä ei tullut, mutta ihan semmoinen nälkä jäi ensi vuodelle. No varmasti jäi. Otetaan Marikalta vielä tästä, Marikalla kokemusta eniten, niin kerro Marika, kun Kaleva Rasti on nyt muutamia vuosia tässä jo onnistunut naisten puolellakin olemaan kärkikahinoissa mukana, niin kelpaako tämä kakkosia silti teille? No, olihan se voitto aika lähellä, että ei me ennen näin lähellä oltu, että totta kai se ehkä vähän niin kuin kaihertaa, mutta pitää nyt olla tyytyväinen, että
Et kaikki teki onnistuneet ja tasapainoiset suoritukset, et ei siinä sitten vaan voi mitään. Et yksi joukkue oli vielä vähän kovempi. Kuten Elisa sanoi, nälkään jäi, niin ensi vuonna sit uudestaan, eikö niin? Kyllä. Kiitos. Ja armoton loppukirikamppailu käydään sitten ennen sijoituksista 5. eteenpäin. Ja se kääntää tässä kohtaa edukseen UK Linneen Pia Jang-Vik. Tämä nainen, joka viime kaudella lopullisesti löi itsensä läpi ja on tällä kaudella maailmancupissa ollut erittäin kovassa vedossa, sprintin Euroopan mestari myöskin, ja Kuopion MM-viestissä kakkosia. Näin on Linne maalissa 5. ja sitten katsotaan kuka on seuraava. Tampereen Pyrintö ja Vella Harju, joka teki virheen harmillisesti siellä vähän aikaisemmin, pystyy kuitenkin lopussa löytämään vaihteen. Tuo Pyrinnön 6. maaliin. Sitten Suulta Jyväskylä, Teresa Roturière 7. Ja viimeisissä 100 metreissä taipuu UK Kåren Vendela Söderqvist, mutta tekee kuitenkin todella hyvän juoksun ja seuraalle upea sijoitus. Södertele Nykvarorientering sijoittuu tänään 9. ja NTNUI Anu Tuomiston ankkuroimana on kilpailun 10. Tuomiston ero kärkeen on lopulta 8 minuuttia 32 sekuntia, eli tässä oli tiukka otatus sijasta 5 aina sijaan 10 saakka. Ja aivan ei sitten tuo Anu Tuomiston kiito riittänyt tänne loppuun saakka haastamaan näitä edellä olevia joukkueita, mutta hyvä osuus häneltä, 5. nopein tähän mennessä ja tästä porukasta ehdottomasti nopeampi, ja Jang-Vik toki sitten vielä häntä parisen minuuttia nopeampi. Göteborg Majorna nousee tänään sijalle 11 ja sitten saadaan vielä MS Parma. Maija Sianoja oli jo Pia Jang-Vikin edelläkin tuolla maastossa puolessa välissä ankkuriosuutta, mutta lopussa sitten norjalaisnainen rynnisti ohi ja Parman sijoitukseksi tulee tänään 12. Ja näin ollen Parman sijoitus, se parantuu 1 pykälän verran, niin Ari Karppinen, Vella Lehtonen, Roosa Hämäläinen ja Maija Sianoja oli tänään tuo joukkue, ja näissä keltaisissa väreissä saadaan sitten Parma maalileimaukseen, ja tuon leimauksen jälkeen sitten kuulemaan, millä mietteellä on Ami Nyman Paimion Rastista tämän päivän kisan jälkeen. Ami Nyman, hienoa taistelua. Paimion Rasti 4. eikä 3. joka kauaksi jäänyt. Kerro vähän, että kuinka tyytyväinen ja minkälaisiin asioihin voit olla tyytyväinen omalla ankkuriosuudellasi? No siis sanotaanko, että oli semmoista perustekemistä suunnistuksellisesti ja fyysisesti nyt tietenkin. Fysiikkaahan se karjutui tuohon loppuun, että sillä nyt ei silleen mitään voi, että ensi vuonna sitten kovemmassa kunnossa, mutta olen tyytyväinen. Tietenkin se just harmittaa, että 3. sija oli noin lähellä, että se oli noin pienestä kiinni, mutta 4. sija tosiaan meille tosi hyvä. Se on tosi hyvä. Mä tuossa vähän yritin nopeasti katsoa, että miten teillä on mennytkään. 2012 viimeksi Paimion Rasti ollut Venloviestissä niin siellä 3 joukossa. Ja koko ajan te olette tässä niin kuin hyvillä haminoilla. Mikäs on ollut tämän vuoden hyvän vireen taustalla? Se on hyvä kysymys, että kai luulisin, että suuri osa on siitä, että ihmiset on pysynyt ehjänä ja terveenä ja pystynyt treenaamaan normaalisti, niin siinähän se tulee sitten vähän niin kuin automaattisesti se kunto sitten. Olitteko te hyvin pystyneet valmistautumaan mielestäsi niin kuin tämänvuotiseen Jukolla tai Venlojen viestiä, että mitä siellä on maastollisesti tarjolla? Kyllä joo, että ollaan tehty vähän Jukolan leirejä tänne näin ja käyty vähän tutustumassa maastotyyppiin, että yllättävän möykkyssä se kyllä täällä oli, että se ei ollut niin semmoista kangasta kuin ehkä ollut näissä eisijukoloissa ja silleen, että mutta joo, kompassi piti olla tarkkana täällä, se oli tiedossa jo ennen kuin tultiin. Hyvä, kiitokset ja onnittelut. Kiitos. Ja vielä käydään tiukkaa mittelyä myöskin sijoituksista tuonne 15 parhaan joukkoon ja palkintosijoille. Tällä hetkellä maalissa 13 joukkuetta, viimeisimpänä 2 vuoden takainen voittaja Stura Tuuna 11 minuuttia kärkeä. Siinä on nyt vähän ruuhkaa sitten viimeisellä rastilla. Sen ruuhkan on jo selättänyt iloisesti loppusuoralla tuuletteleva Elli Punto Helsingin suunnistajista. 14 sija on tänään HSN naisten
lopputulema ja se on täsmälleen sama kuin vuosi sitten. Muistetaan toki, että myös HSL Eveli Kaasiku, joka on kuullut pitkän aikaa tuohon joukkueen kokoonpanoon, niin on raskauden vuoksi sitten tämän vuoden viestistä sivussa, mutta nuoria vastuunkantajia löytyy. Elli Punto, joka nyt on muutaman vuoden tässä edustanut Helsingin suunnistajia. Numero 9 on vielä siinä loppusuoralla vahvimmin, eli Lidingön Veronika Kalinina menossa tuonne 15 sijalle. Hyvää haastoa sieltä taustalta tulee kyllä Iktiisalta Elsa Kuusse, mutta kyllä Lidingö pitää pintansa. Iktiisa on 16 ja sitten tuolla kolmannella osuudella ratkaisevasti pudonnut Westerviks UK, yksi ehdoton ennakkosuosikeista top 3 joukkueeksi. Tänään sijoituksena on se 17 ja se on varmasti pettymys joukkueelle, joka oli valmistautunut hyvin. Kävi täällä vuosi sitten Esi-Jukolassa suomalaisjoukkueiden puristuksessa ottamassa hyvän kenraaliharjoituksen. Kevään Tiijumiilassa hyvä sijoitus, mutta nyt se romahdus tuli ja sijoitus on 17 ja otetaan tuosta vielä Espoon suunta ja Hanne Hilo maaliin sijalla 18. Venla Harju tässä jossain vaiheessa ankkuriosuutta, niin mä lähdin vähän sille henkisesti valmistautumaan tekemään sun kanssa semmoisen haastattelun, että sieltähän tullaan vaikka kolmantena, mutta sitten me näimme aika semmoisen ison virheen. Kerros nyt Venla, mitä tapahtui? No siinä taisi olla semmoinen klassinen vähän tyytyväisyyden tunne, kun sain sen Nydalsin kiinni ja pikkusena rupesin siinä niin kuin jo liikaa mieli menee siihen loppuratkaisuja kohti ja vähän niin kuin, vaikka myös koitin itseäni muistuttaa, että nyt keskitytään vaan tähän omaan rastiväliin kerrallaan, mutta se niin kuin hajosi siinä vähän se oma tekeminen. En niin kuin oikein käsitä, että miten mä menin sinne ihan johonkin isoon mäkeen. Mutta sitä ennen niin lähditkin ankkuriosuudelle vähän silleen, että jahti päälle. Niin, no se nyt on aika semmoinen tuttu tilanne, että ei siinä, kyllä mä yritin vähän sillä järkevästi, ettei jalkoja alta juokse, mutta totta kai koko ajan sinne eteenpäin tavoite. Sijoituksellisesti tietysti olette silti taas siellä hyvin turvallisesti, vahvasti top 5, top 10, mutta niin, miten kelpaako tämä teille tai tyydyttääkö tämä sijoitus teitä? No, tää oli varmaan semmoinen ihan ok meille, että ei kaikki muutkaan ihan täydellisen tyytyväisiä ollut omiin juoksuihinsa, että ei mikään katastrofi, että omalla tasolla, mutta vähän tietysti itseäni tässä soimaan, että se olisi ollut lähellä ne pikkusen paremmat sijat. Kiitokset Venla. Kiitos. Siinä on nainen, joka tänään ratkaisi voiton IFK Göteborgille, Sanna Fast. Vastustamattomasti karkasi Elisa Mattilalta ja näin IFK Göteborg otti jälleen yhden voiton. Se on kaiken kaikkiaan seuralle jo 4. voitto. Vuonna 2022, 2023 sekä viime vuonna Mikkelissä. Ja nyt täällä Kotkassa IFK Göteborg on tukevasti naissuunnistuksen valtaistuimella, kun mitataan viestimenestyksessä. Ja he toki sen ansaitsevat tuon kevään Tiiumilla viestivoiton jälkeen nyt myöskin Vellojen ykkönen. Ja tässä tuo kunniataulukko, 10 parasta siinä ja sitten eteenpäin listaa. Suomalaisittain kuitenkin tuo kokonaispanos oli hyvä, eli Kaleva Rasti 2, Paimion Rasti 4, Tampereen Pyrintö 6, Suunta Jyväskylä 7 ja tältäkin listalta vielä MS Parma, Helsingin suunnistajat, Espoon suunta ja Lapua Virkiä sijalla 20. Näin päästetään selostajat jo ottamaan pientä lepotaukoa, nimittäin Jukolan yöhän meillä on pitkä sellainen vielä edessä, mutta jatketaan vielä jälkipelit täältä studion lämmöstä. Antti Harju, sinä kuuntelit, kun
vaimosi kävi läpi vielä tätä viimeistä virhettä ja syytti roimasti itseään. Mutta mitä sanot, asiantuntija? No pyrintöhän oli siinä käytännössä kolmoskamppailussa kyllä mukana ja Venlalle sattui siihen sitten yksi isompi virhe. Luotti hyvin paljon itseensä eikä katsellut mihin kanssakilpailijat menee ja teki virhe. Ja sitten aika tyypillisesti suunnistajalle, kun tulee se virhe, niin sitten se saattaa hajota siihen ja näin kävi hänellä, että sitten tuli kyllä pienempiä virheitä ja takaakin jo porukkaa kiinni ja ihan kunnon loppukiri vielä tuohon loppuun, mutta Tampereen pyrintö, niin kuin Venlakin tuossa sanoi, ehkä kuitenkin omalla tasollaan, ei ollut ennakkokaavailuissakaan ihan tuolla haastamassa siinä terävimmässä kärjessä, mutta 6. sija heille varmaan ihan oman tason mukaan. Ja suunnistus kiehtova laji juuri tässä, että niitä virheitä sattuu joka kilpailussa, se on taatusti selvää. Mutta niin lähellä oli jo, että oltaisiin 2010 jälkeen nähty suomalaisvoittaja. Siellä oltiin jo hyvässä 4 minuutin kaulassa, mutta sitten tapahtui jotain. Miten sinä vielä näet tämän viimeisen ankkuriosuuden? No pitkältihän se fysiikkaan ratkesi, että Elisa Mattila teki hyvää suoritusta koko matkan ajan, ei nähty häneltä mitään isompia virheitä, mutta Sanna Fast ajoi vaan sen eron kiinni ja tässä lopussa oli aika juoksuvoittoinen pätkä ja pystyi siinä sitten puristamaan eroa, että oikeastaan aika lailla sille ennakkokaavailuidenkin mukaanhan tämä kehittyi tämä Venlojen viesti, että Göteborg tämän vei, mutta Kalevan rasti pääsi hyvin lähelle. Itse olisin toki toivonut suomalaisvoittoa, mutta se jäi nyt vielä odottamaan. Joo, niinhän me kaikkia jo ennen kilpailua niin nostit just näitä pointteja. Siinäkin todettiin se, että Sanna Fast on very fast, eli juoksukisassa fast ja kestävä, niin testas miehiä vastaan menoa Tiiumiilassa. Kaiken kaikkiaan, minkälainen Venlojen viesti nähtiin tällä kertaa Kotkan maastossa? Erittäin jännittävä. Siellä ei nyt mitään isoja virheitä silleen nähty, mutta tässä maastotyypissä ne pienetkin virheet joukkueelle voi maksaa siten, että ne jää sitten siitä kärkikamppailusta ja takaa on tosi hankala ajaa näin nopeassa maastossa enää kiinni. Et se oli vähän semmoista niin kuin pudotuspeliä. Ensimmäisellä parilla osuudella vielä paljonkin joukkueita siinä kärkiryhmässä, mutta sitten niin kuin nähtiin 3. osuuden jälkeen, niin käytännössä enää Kalevan rasti ja Göteborg oli ne, ketkä reaalisesti tämän kilpailuvoitosta kamppailivat. Sitten kun seurattiin GPS:ää, niin kyllä ne rastitkin oli aika kivasti kätketty sinne kivien lomaan, että siellä useammassa paikkaa vähän jouduttiin pyörimään etsimään aivan rastin lähellä. Ja se on tämän maaston erikoisuus, että välillä näkyy monen 100 metrin päähän, mutta sitten yhtäkkiä rastivälin aikana voikin tulla semmoinen hetki. Ja aika usein tänään just ennen rastia, että se muuttuukin tosi peitteiseksi ja sitten sitä näkyvyyttä ei enää olekaan. Ja siinä rastiympyrän lähellä niitä virheitä tuli paljon. No nyt jos peilataan tätä kilpailua ja edessä on Jukola-yö, 7 osuutta, pimeää metsää, niin mitäpä uskalletaan odottaa yöltä? No ennen kaikkea erittäin mielenkiintoista Jukolan yötä. Odotan varsinkin nyt, kun on vähän tämmöinen pilvisempi sateinen keli, niin yö tulee olemaan sysimusta, jos sitä nyt kesällä sellaiseksi voi sanoa. Ja ratamestarit on varmaan sinnekin loihtinut kyllä loistavia rastivälejä ja vaativia rastipisteitä, niin odotan innolla. Joo, otsalamppujen välkettä sitä on luvassa ja ne pitää olla hyvin kirkkaalla valolla nyt tuolla metsässä, onko se näin? Totta kai, ja varsinkin alkuvaiheessa Jukolan viestiä varmasti tullaan vielä liikkumaan aika isoissa ryhmissä, niin se auttaa tosi paljon, että siinä on kasa kirkkaita valoja, mutta siitä se Venlojen viestin tapaan pikkuhiljaa ne ryhmät harvenee ja sitten se muuttuu enemmän yksin suunnistukseksi aamua kohti. Reilusti yli 1000 joukkuetta nyt on tuota metsää jo tallonnut, sinne on kivoja polkujakin jo muodostunut. Mitäs se tuo tullessaan sitten yötä ajatellen? No ainakin sen, että Jukolan viestin juoksijat lähtee tuosta liikkeelle ja siitä K-pisteeltä lähtee paljon uria eri suuntaan ja niistä pitäisi sitten valita tai ehkä lähtee johonkin suuntaan, missä niitä uria ei vielä ole ollenkaan. Että se tuo tietyn haasteen heille, että siellä maastossa menee jo niitä polkuja, mitä kovasti tekisi mieli seurata. Ja mistä olisi kiva lähteä valmista polkua tallaamaan. No, mites jos lähdetään ennakkosuosikkeihin? Onko niitä enempää kuin yksi? Kyllä nähdäkseni Jukolan viestissä mä voisin nostaa vaikka 4 joukkuetta, jotka ennakko tasapäin tulee kamppailemaan ainakin paperilla voitosta. Norjalainen Nydalens SK on mun papereissa ehkä se suurin suosikki. He oli Tiumilassa jo hyvin korkealla sijalla ja heiltä puuttui kuitenkin 3 ehkä kovinta juoksijaa jopa siitä joukkueesta. Nydalens
on tällainen joukkue. Vahvistunut tosi paljon. Kyllä. Siis toisin Ja sitten Stura Tuuna ei tietenkään voi sivuuttaa. Haussa 7. perättäinen voitto Siellä Jukolasta. on saatu edelleen kaikki Svenski-veljekset joukkueeseen, vaikka Emil Svenskillä vähän jalkavaivoja on ollut, mutta hän juoksee tänään 5. osuutta ja veli Viktor sitten ankkureet. Kyllä Stura Tuuna on kova. Mutta totta kai Suomi-lasien läpi täytyy tätä asiaa vähän katsoa. Helsingin suunnistajat, Kalevan Rasti. Molemmat Tiiumilassa Kalevan Rasti otti voiton. Molemmat on kovalla joukkueella liikenteessä ja varmasti kyllä haastaa tiukasti. Et tässä ehkä se nelikko, mikä nousee nyt esille tässä ennakkokaavailussa. Joo, jos tässä Venloissa meni suomalaisjoukkueet 2, 4, 6, niin olisiko se 1, 3 ja 5 sit suomalaisjoukkueille sitten Jukolassa? No ennen kaikkea suomalaisvoittoa me toivotaan. Edellinen on vuodelta 2014. Siitä on 12 vuotta. Siitäkin on riittävästi alkaa olla jo aika. Joo. Antti, mä luulen, että mekin lähdetään nyt ottamaan pikkasen lepoa, syömään ehkä jotain energiapitoista ruokaa ja juomaan monta kuppia kahvia, että jaksetaan tietysti valvoa läpi yön, totta kai yhdessä teidän kanssa kaikki suunnistuksen ystävät siellä. Joten 22.45 palataan tänne Kotkaan, katsotaan onko sade tauonnut silloin vai tuleeko entistä enemmän, no antaa tulla vaan.